mestaruudet ja toivotaan, että te pysytte ja maltatte katsoa loppuseremoniot sieltä katsomosta käsin. Kiitoksia. Oikein hyvää, oikein värikästä ja lämmintä iltapäivää Sotkamosta, radion kuuntelijat. Tervetuloa kolmannen Superpesiksen tämän kesäisen loppuottelun pariin. Tämä lähetys kuuluu koko Kainuussa kolmella taajuudella, radiokajauksen välityksellä 95,7 MHz, 95,4 ja 90,9. Ja nyt myös osittain ainakin siellä Oulussa. Tervetuloa Sotkamoon myös kaikki radiomekan kuuntelijat taajuudella 103,1 MHz. Pelin alkuun Sotkamossa on aikaa vielä tuollainen 5 minuuttia. Yleisöä paikalla 4000, samoihin 5673 katsojan lukemiin ei päästä kuin eilen, mutta mahtavasti elää jo ennen pelin alkua mukana tämä pesäpalloyleisö, joka on nyt sitten viimeisenä silauksena tekemässä lähes yhtä hyvää pesäpallotapahtumaa kuin eilen, ties vaikka tapahtumien myötä parempaakin. Tuo yleisurheilukentiltä ja jääkiekkokatsomoista tuttu yleisömeri kiertää tällä hetkellä Sotkamon hiukan keskuskenttään. Aina kun oma vuoro tulee, silloin noustaan katsomossa seisomaan, nostetaan kädet ylös ja vielä komiasti huudetaan siihen päälle kovaa, niin että se varmasti kuuluu kentälle ja kuuluu varmasti tehosten mikrofonien välityksellä myös sinne radion ääreen. Eilen Imatran palloveikot tasoittiin otteluvoitot täällä Sotkamossa 1-1. Loppuottelusarja alkoi viikko sitten sunnuntaina Imatralla, silloin Linnalassa Jymy voitti jännittävien vaiheiden jälkeen juoksuin 5-6. Nyt lauantaina Imatra tuli voiton tahtoisena ja varmasti kautta pitkittämään halunneena tänne Sotkamoon. Ja kun eilinen peli oli jo lukemissa 9-5, niin ehkäpä Jymyn joukkue osittain tuudittautui voittoon ja Suomen mestaruus kultamitaliin. Silloin IPV koitti aikansa tulleen. Riku Kytösalmen tahdittamana joukkue nousi tasoihin ja meni vielä johtoon. Ja aina voittoon saakka lukemin 9-11. Yö on nukuttu, palaverit on pidetty, ruoat on syöty ja saunasta on käyty. Tuskinpa siinä huippupesäpalloilijatkaan muuta ehtivät yön aikana tehdä. Ja nyt sitten jännityksellä odotetaan, minkälaisen silauksen valmentajat, pelijohtajat ja huoltajat ovat ryhmiinsä kyenneet tämän päiväistä peliä varten luomaan. Säätila on Sotkamossa ihanteellinen. Aurinko paistaa, tuulen vire, joka aamulla vähän voi kylmän koleutta tänne kentän laidalle, on nyt sitten antanut periksi ja päästään ihanteellisista olosuhteista seuraamaan tätä tämän miesten superpesiksen päättävää loppuottelua. Yön aikana tänne kentälle satoi vähän vettä, mutta se on tuo sade sitten haihtunut ja kuivattanut kentän myöskin tämä auringonpaiste, joten kyllä täällä tänä päivänä edelleen pomppu nousee yhtä komeasti kuin eilen, jolloin Imatran tärkeimpänä aseenaan käytti nimenomaan tuota komeasti noussutta pomppua. Sotkamo Jymy, kotiyleisön suursuosikki, juoksee tällä hetkellä kentälle. Perässä tulee IPV punaisistaan, välissä ottelun tuomaristo. Ja mahtava temppi näyttää olevan molemmilla joukkueilla heti kamppailun alusta päivänä huutoa reilusti. Eilen täällä oli jo 3 buussilastillista joukkueen kannattajia. Ja tänä päivänä niitä kannattajia on sitten tullut varmasti sieltä Kaakkois-Suomesta monen pikkuauton voimin lisää. IPV kävi tuossa polttolinjan edessä kotipesän kynnyksellä esittäytymässä kotiyleisölle, ainakin osittain, ja nyt sitten varsinaisen kotiyleisön eteen tulee Sotkamon Jymyn joukkue Sami Sirvien johdolla samassa kokoonpanossa, samassa lyöntijärjestyksessä kuin eilen, ja samoin IPV jatkaa sillä koostumuksella, jolla se eilen tasoitti puntit 1-1. Henkisellä puolellahan tämä ottelu varmasti ratkaistaan. Joukkueet ovat taitavia ja niin kuin on jo moneen kertaan todettu, alajärveläiskommenteista huolimatta, kentällä on tällä hetkellä maailman 2 parasta pesäpallojoukkuetta. Sen kumpi joukkue kestää kovan paineen, kovan huutomyrskyn ja oman kannattajakunnan kultamitaliodotukset, se on tässä ottelussa parempi. Tämän päivän tuomaristo on muuttunut lähes täysin eilisestä. Miehikkelästä tulee ottelun päätuomari Hannu Kokkala. Syötövalvojana toimii Raimo Hänninen Vehkalahdelta. Kakkosvalvojana Helke Korjus
Vehtolahdelta myöskin. Kaksi kolmosvalvojana on sitten Antti Hissakainen, letkuveikoista sotkamosta paikkakunnan omia miehiä, niin kuin myös eilen. Hän toimi tuossa tehtävässä takarajalle, on saatu sitten Esko Korhonen sotkamosta. Imatran palloveikot on voittanut Suomen mestaruuden viimeksi vuonna 1986 ja sitten vuonna 1977-1978 joukkue piti valtikkaa hallussaan Jyväskylän Kirin kustannuksella kahdesti peräkkäin. SM-hopeaa Imatra sai viime vuonna, silloin jo kovasti kultaa janotessaan, Alajärvi oli kuitenkin siellä vuosi sitten parempi. Ja pronssia imatralaisten kaulaan riputettiin jo tuolloin 17 vuotta sitten. 73 joukkue oli Superpesiksessä silloisessa SM-sarjassa kolmas. Sotkamo Jymyn ainoa mitali miesten sarjoista on vuodelta 1963. Tähän mennessä se on kultainen mitali ja tuossa joukkueessa joukkue on saanut tähän nykyiseen ryhmänsä pelinjohtajan, nuori kolmospolttaja Aulis Väisänen, silloin 17-vuotias kultamitalin kalastaja, luotsaa Jymyn tähän kamppailuun niin kuin on luotsannut koko kauteen. Seuraavaksi esitellään kentällä tuomaristo ja pelaajat. Ja näitä seremonioita tehdään sitten tietysti tuon suoran televisiolähetyksen vuoksi. Kamppailun alku saattaa tässä muutaman minuutin viivettyä tuosta 13.30, mutta niin kävi jo eilen. Ja kyllä kai tähän kamppailuun tänäkin päivänä pitää tuo 3 tuntia varata seremonioineen. Mikään ihme se ei ole, vaikka kamppailu venyisi likipitäen 4 tuntiin, koska tämä kamppailu pelataan ratkaisuun saakka. Tasapeliä ei tunneta, sitä ei kannata Jymyn pesit arvalla veikata, vaan niin kauan pelataan supervuoropareja lisää, että kamppailu ratkaisunsa saa. Kutun keittoon kohta sitten se seuraava tärkeä toimenpide, siihen käytään tuota pikaa ja sen voitto olisi tärkeää, nimittäin se toisi sille joukkueelle loppuun saakka mahdollisuuden Suomen mestaruuteen. Jos kamppailussa käy niin, että se on selvä voittajan osalta jo 8,5 vuoroparin jälkeen, 9 tasoittavaa ei pelata, ja samoin 9 tasoittavalla tai supervuoroparin tasoittavalla, jos tulee ratkaisu, joka oikeuttaa kultamitaleihin, se merkitsee kamppailun loppumista. Turha on kamppailua silloin pitkittää, kun voitonjuhlat ovat kentällä jo käynnissä. Jymy on perustettu vuonna 1909. Se pelaa 12 kautta Superpesiksessä. Ensimmäinen kausi oli jo 58 ja niin kuin jo aiemmin todettiin, 63 oli tuo kultainen vuosi Jymyn joukkueelle. Joukkueen ja seuran yleisöennätys täällä Sotkamon kauniilla hiukan keskuskentällä on eilispäivältä 5673. Katselijaa siirtivät vuodelta 63 tuon edellisen katsojaennätyksen historian lehdille. Silloin noin Sotkamo Jymyn punamustien kamppailussa yleisöä oli 4720. Imatran palloveikot, kauteen lähdettäessä suurin mestarisuosikki ja kevään kuningas, on myöskin selviytynyt loppuotteluun. Seura on perustettu 1955. 31. kausi Superpesiksessä on menossa. Ensimmäinen oli vuodelta 59 ja noita mitaleita IPV:llä siis tähän mennessä 5 kappaletta. Ja mikä mukavinta, myös IPV:n Imatran Linnalan yleisöennätys on tältä kesältä ja nimenomaan näistä loppuotteluista. Viikko sitten tuolla paikan päällä oli 5014 katselijaa. Imatra ei ole vuosikausiin hävinnyt Sotkamossa ja Sotkamo puolestaan on voittanut tällä kaudella 2 kertaa Imatran Linnalassa. Ja nyt sitten Jymy isäntäjoukkueena kovan paikan edessä, kun pitäisi tuo Imatran pitkä voittoputki täällä Sotkamossa poikki laittaa. Sari Hakkarainen, Markku Lintunin joukkueen kapteeni, päätuomari Hannu Kokkalan kanssa on siellä nyt ottamassa mailassa mittaa. Tärkeä toimenpide ja sitä nyt seurataan sitten kameroiden lehtikuvaajien ja ties kuinka monen ihmisen voimin pelaajien ja huoltajien lisäksi tuossa polttolinjan edessä, johon on viety tuo komea tuollainen koroke, josta varmasti palkinnotkin tänään jaetaan. Jymypoikien kädet ovat ylhäällä, minä en näe mailan päätä tällä hetkellä, mutta siltä vaikuttaisi, että Kari Hakkaraisen voittovire on jatkumassa. Karra tuulettaa, ottaa vailassa viimeisen otteen. Päätuomari Hannu Kokkola osoittaa Jymyn joukkuetta. Sotkamo Jymy voittaa hutunkeiton. Kari Hakkaraisen voittovire jatkuu. Kulta Väisänen aloitti joukkueen kapteenina ja sitten Jorma Parviaisen kautta kunnoita. Tappioita tässä tärkeässä hutunkeitossa tuli monesti peräkkäin. Mentiin siihen, että Karra Hakkarainen, nuori eilen valansa pannanut Suomen sotilasjääkäri, on tullut kapteenin paikalle. Ja nyt sitten 3. kerran peräkkäin 3. loppuottelussa hoitaa tämän hutunkeiton kotiin.
Jymyryhmittäytyy ensimmäiseen ulkopelijärjestykseen. Sama ryhmä kuin aina ennenkin, mutta koska meillä nyt on siellä kuuntelijoita myös Oulussa Radio Mekan välityksellä, niin kerrotaan hieman tarkemmin Jymyn joukkueesta. Lukkarina tuossa ryhmässä pelaa Olli Hartikainen, mies, joka pienestä koostaan huolimatta heittää tolppaa, heittää parhaimmillaan niin korkealle, kun saa vaan pallon viskattua, ja useimmiten se myös lautasen kohdalle putoaa, taikka sitten siitä lyödään. Siepparina Jorma Parviainen, kaksinkertainen lyöjätilaston kakkonen, Jymyn joukkueen vaihtospesialisti, pelaa sisäpelissä numerolla 4. Ykkösvahti Marko Kähkönen, nuori huimapää tällä kaudella ottanut Matti Nissisen joukkueen pelaajavalmentajan, jokeripelaajan paikan tuossa ykkösvahdin tontilla, on myöskin eilen valansa vannoneita varusmiehiä. Kakkosvahtina joukkueen kapteeni Kari Hakkarainen, kakkospolttajana Asko Tuukkanen, kolmospolttajana Janne Vuorinen, kaksinkertainen Eteniä Kuningas, kolmosvahtina Kajaanin konstaapeli Timo Korhonen, koppariparina kakkospuolella Eero Okkonen ja Sami Sirviö sitten kolmospuolella. Näin on avausheitto heitetty, siellä oli ainakin Satkamon Jymyn puheenjohtaja Kalervo Pälvi ja sitten tuo toinen henkilö, jonka henkilöllisyyttä en tiedä, mutta virallisuutta taholta kuitenkin ottelun avausheitto suoritettiin. Jymyn jokeripelaajina ensimmäistä heitä ei tarvitse kenellekään esitellä. Unto Väisänen lyö numerolla 10, Jouni Valliin 11 ja Matti Nissinen 12, pelijohtaja Aulis Väisänen, valmentaja Tapio Korhonen, huoltajat Martti Huotari ja Aasi Tervon, huoltajana Lauri Jokela. IPV:n ulkopelijärjestykseen mennään, kunhan joukkue ensimmäisen kerran sinne ryhmittäytyy. Markku Lintunen joukkueen kapteeni, kakkostoppari, kuitenkin lyönnit aloittaa. Ja pompulla varmasti kentälle hamutaan. Yleisö on pelin alusta lähtien maatavasti mukana, kun Hartikaisen ensimmäinen syöttö nousee. Lintunen pomppu komea, mutta laiton. Sieltä Lintin soi ja laikka nousee näkyviin. Kakkospuolen pomppu oli tällä kertaa sivenen ruudun ulkopuolelle. Seuraavalla vetää Lintunen samaan paikkaan ja vieläkin siellä villi toi. Sitä ei kyllä tässä yleisön pahussa millään meinaa kuulla, mutta kuitenkin vieläkin kotipesässä mailla kädessä Lintunen seisoo. Ja Olli rauhoittelee tilannetta, saa pikkuhiljaa palautuspallon sieltä Parviaisen Hakkaraisen kautta kotipesään. Ja viimeisen varaan Lintusellakin kaikki jää. Mennäänkö riskillä ykköselle vai pistetäänkö stoppi? Kovaa kakkospuolelle Tuukkonen hakee, heittää ykköselle ja tuleeko siihen risti? Ei, tule kyllä Lintunen nopeana miehenä tuolla maalinnille ykköspesällä ennättää. Vaikka Timo Korhonen hyvin pallon kauhoi kiinni, niin siitä huolimatta kärki on ykkösellä ja Pepe Laakso tulee vaihtamaan koppariparia eteenpäin. Komeasti nousee pomppu kolmospuolelle, mutta laiton on sekin. Näyttää pelin alussa siltä, että IPV:n pomppuille tänä päivänä riittävän pitkä. Toisella Laakso tappaa aikaa vetää kolmospuolelle, menee reilusti leveäksi tuo lyönti. Sirviö kerran päätä kääntäneenä toteaa, että pallopojat hoitakoon tehtävänsä. Ja näin sitten kova paikka IPV:llä. Lintunen pitäisi kakkoselle saada ja Laakso ykköselle. Siellä nyt viivitellään tuon pallon hakuhomman kanssa. Hannu Kokkola päätuomari menee pallopojan luokse ja toteaa tässä tilanteessa, että nyt pitää vauhtia ratkaisiin saada. Hartikaiselle paistaa kolmospuolelta vähän aurinko silmiin, mutta ei onneksi sitten kotiin eikä tilanteessa aivan kuoraan. Viimeinen syöttölyönti, Laakso lyönti kolmospuolelle, se on kova ja se hokkaa. Kukkaa nyt Korhonen sitten niin pahasti, että Sirviö varmistaessaan tilanteen toteaa, että nyt IPV saa takapesän täyteen. Kiire tulee, kun Sirviö palloa hakee, mutta jälkitilanteessa, kun sen kiinniotossa niin paljon vaparoi, niin ilmaiseksi jälkitilanteessa Lintunen juoksee jo kolmoselle saakka, samoin Laakso kakkoselle. Kuolleet on hyvä tilanne Imatran joukkueella, Kari Tapanen. Siten pallon kasvattiin ja IPV:llä nyt sitten viimeiset vuodet pelannut kova turpapomppu, jonka lyöntien edessä Jymyn pitää olla tarkkana. Ollin ensimmäinen syöttö ja kova lyönti kolmospuolelle ja Vuorinen saa kuin saakin Timo Korhosen hukkaaman pallon kiinni. Siinä oli jo läpilyönnin ainekset tuolla osumalla, mutta onneksi Vuorinen, Janne Vuorinen, toisen polven pesäpalloilija, luo siellä samalla kiinniotolla joukkueisensa henkeä. Seuraavalla vetää Tapanen keskelle, mutta Kähkönen ottaa pomppion maapallon tuosta polttolinjan edessä kiinni. Ja näin sitten tapaiset viimeisellä lyönnillä varmastikin halutaan pesää täyteen, tuskin pitikään vielä merkkiä päälle laittaa. Syöttö nousee, lyönti lähtee, Kähkönen hakee, ei onnistu, koppi lyönti jää ykköselle, ensimmäinen kuolema. Näin tärkeä onnistuminen, Kähkönen onnistuu tuossa ja samoin Hartikainen Papasen tolpannossa yrityksessä. Eipä onnistunut siinä koppilyöntiä, näin Mikkola lyötäkaapissa täynnä. Nyt menee painuva väliin ja Sirviö tulee vastaan. Hakee pallon, heittää ja Lintunen tulee kotiin. Aivan tämä pesäkilpa, tuleeko juoksu? Ei kun kyllä ehtii. Ehtii Lintunen siirtää Imatran yksinolla johtoon. Vastustamaton välilyönti, siitä tuli Sirviö hyvin vastaan. Haki pallon, heitti kotipesään, mutta Lintunen nopeana miehenä siirtää Imatran yksinolla johtoon. Seuraavalla vetää Mikkola kakkospuolelle. Siellä on jo kolmosella lanssia. Nyt perään ykköselle kuolemaan, mutta ei ehdi, ei millään. Kun Mikkola syöksyy pesälle. Siinä Hakkaraisen heitto tuli myöhään. Ykköskolmos tilanne, yksi kuolema taululla. Ensimmäisen vuoroparin alkua pelataan Sotkamossa. Ja lyöntivuoro on vaarallinen. Jukka Houttinen, numero 5 joukkueen lukkari, joka oli eilispäivän sankari, kun Talpillaan tyttysytti Sotkamon Jymyn pystylyöjät. Mutta nyt sitten hänen ensimmäinen lyönti menee tällä kertaa, menee kakkospuolelta leveäksi. Ja näin sitten tilanne rauhoittuu. Laatunossa kakkoselta kolmoselta käsiään, ei tiedä merkkiä. Kakkospitaan tyhjää, ykköseltä lähtee kakkoselle puolestaan Mikkola. Hartikainen läpimpärää heittää kakkoselle, tekee kuoleman. Se oli Olli Hartikaiselta jälleen mahtava.
suoritus, kun siinä Jymyn kenttä pelaa muuten kaukana, niin Hartikainen nopeasti houtti sen näpin perään heitto kakkoselle ja sinne pysähtyy Mikkolan tie. Kaksi kuolemaa on jo taululla, yhtä pitäisi vielä saada. Onnistuuko Olli nyt tämän Houttisen Jukan? Kyllä tämä kopin saaminen tuonne takakentälle, tuo puolesta mailassa vedetty lyönti. Sirviö juoksee pallon alle, ottaa kopin pois ja näin sitten seuraavaksi tehdään tilaa eilispäivän sankarille. Kytösalmen Riku, supermesapalloilija kolmannessa polvessa lyö edelleen vasemmalta ja siellä on Laakso Pepe, nopea mies valmiina tulemaan vaikka kotiin, joten näin on sitten vaarallinen paikka tässä tilanteessa. Lintunen toi joka tapauksessa ensimmäisen ja nyt sitten katsotaan vielä, kun tulee lisää. Kytösalmen ensimmäinen lyönti nousee Sirviölle ja Sirviö varmasti muistaa, että nyt täytyy olla Rikun lyöntien edessä tarkkana. Eilispäivänä pallo pääsi karkuun ja siinä oli sitten ottelun ratkaisu. Oli hyvä lyönti, eikä se Sirviöltä mikään emämunat ollut, mutta kuitenkin kamppailu silloin kääntyi. Yhden lyönnin on Kytösalmi lyönyt ja toista odotellaan Ollin syöttö ja nyt menee hyvin tuonne Sirviön eteen, sillä karkaa Laakso. Sirviö hakee pallon, heittää, mutta heittääkö liian kovan kotipesään? Kyllä kuolema saadaan. Kolmas ristitaululle. 0-1. Kakkosvahti Petri Lankinen, kolmosvahti Kari Tapanen, kolmospolttaja Riku Kytösalmi, kakkospolttaja Perttu Härkönen, kakkoskoppari Markku Lintunen, kolmoskoppari Pertti Laakso. Ensimmäisen vuoroparin tasoittava. Sami Sirviö aloittaa IPV:n ulkopelin järjestys. Holttinen, Lukkari, Siepari, Tuuva ja Sirviön ensimmäinen pomppu kakkospuolelle. Nousee hyvin, nousee komeasti. Sirviö ehtii hätäilemättä ykköselle. Sieltä hakee kakkosvahti Lankinen tuon pallon, mutta ei ehdi heittää. Ykkösvahtina pelaa Mikkola, kakkospolttajana Perttu Härkönen, kolmospolttaja Riku Kytösalmi. Kolmosvahti Tapanen, Vuorisen hyvä näppi. Kiire tulee Sirviölle, heitto on huono. Harha heitto kakkospesän taakse ja sillä lähtee. Ei lähde Sirviö yrittämään enää kolmoselle, kun näkee, että Lintunen varmistaa tilanteen hyvin. IPV:llä siis polttolinjassa. Kolmospolttajana Kytösalmi, kolmosvahtina Tapanen, kakkoskoppari Markku Lintunen ja kolmoskoppari Pepe Laakso. Jokeripelaajana Marko Koivikko, Esa Järvinen ja Juha Toropainen, pelinjohtajana Mikko Vitikainen. Etupeset täynnä, onneakin oli Jymyllä mukana, Sirviö kakkosella ja Vuorinen ykkösellä. Karran pomppu nousee komeasti kakkospuolelle, on kuitenkin laiton, putoaa siihen lautaseen ja tuon etukaaren tuntumaan. Seuraavalla Karra tappaa aikaa, vetää hyvin tuonne kolmospuolelle maalöinti Laaksolle, joka varmasti ottaa koko vartalolla tuon pallon kiinni. Ja näin Sirviö Vuorinen edelleen pesillä 2-1. Kova paikka, kuolemiahan ei ole. IPV johtaa 0-1. Kun pelataan ensimmäisen vuoroparin tasoittavaa, Holttisella näyttää hyvä vire lautasen ääressä. Jatkuvan Mikkola keskellä ja Tuuva rajassa. Kova pomppu keskelle. Karran lyönti onnistuu hyvin, mutta kakkoselle tyrehtyy Vuorisen tie. Kytösalmi hakee pallon hyvin. Sirviö kuitenkin kolmoselle, Hakkarainen ykköselle. Hyvä näin, ihan kohtuullisesti tilanne hoidettiin. Saatiin kolmoselle ja Parvienen tulee lyöntivuoroon. Jorma Parvienen kaksinkertainen lyöjätilas on kakkonen. Jää nyt vähän untaväisessä varjoon, mutta kyllä mies parhaimmillaan kullan arvoinen. Jymylle hyvä näppi ykköspuolelle. Sillä juoksee Hakkarainen vaivatta kakkoselle. Saadaan takapesät täyteen ja yleisö innostuu entisestään. Kun pelataan Sotkamossa kolmatta ratkaisevaa miesten superpesiksen loppuottelua. Nyt Jymy pellit auki ja pellit tasoihin. Se olisi tärkeä tähän ensimmäiseen vuoropariin. Kuolemia taululla yksi ja Parviesen toinen lyönti nousee takakentälle. Taitaa mennä pitkäksi. Sillä kokeillaan, onko siellä kopparipari Lintunen Laakso tarkkana. Ja kyllä hän pojat näkevät, että pallo pitkäksi menee. Päätuomari Miehikkelän Hannu Kokkala heittää nyt sitten pallopoikien toimesta uuden pallon peliin. Viimeinen Parviaisen lyönti kakkospuolelle nousee. Perttu hakee sitä palloa, ottaa kopin pois, pudottaa sitten jälkitilanteesta vähän viivytellen, mutta kuitenkin täyttää pesää, syntyy ajolähtötilanne ja Unto Väisänen tulee sitä purkamaan. Nyt eletään sitten ensimmäisen kerran sitä hetkeä, kun nähdään, minkälainen on Unto vire tänään. Mies aina hyvän tuulisena ja hymyilevänä, vaikka joskus sormet vaikka selkä vaivaavat. Sirviö, Hakkarainen, Parviainen pesillä ja Holttinen ei pidä mitään kiirettä ensimmäisen syötössä kanssa. Heittelee Tapaselle tuolla, pelaa kolmosvahti tuossa kolmoskulmauksessa. Muu kenttä varsin kaukana, Untan pommeja sietää varoa. Holttisen ensimmäinen syöttö, se ei tule vieläkään, vaan edelleen rauhoitetaan tilannetta. Pitkitetään syöttöä, annetaan Jymyn odottaa. Sirviö tarkkana kolmosella, Hakkarainen käsi lipassa kakkosella ja Parviainen ykkösellä. Ja sitten Untan ensimmäinen lyönti nousee, liiaksi nousee korkeuksiin. Ei ole merkattu ja menee jopa takaa laittomaksi.
sillä kokeiltiin, se ei noussut sillä tavalla jalostetusti piistomailalla niin kuin tähän mennessä on nähty, mutta kaksi paukkuahan Untalla vielä hihassa on ja toisella todennäköisesti merkki on päällä, koska yhden kuolleen tilanteessa ollaan hidastettu, saattaisi olla nyt sellainen lääke tuohon etukentälle, joka IPVn kenttään tepsisi. Toni Sirviöllä on kyllä mahanalusjalkoja täynnä tarvittaessa ja toivottavasti sämpy myöskin kotiin saadaan. Houssisen toinen syöttö nousee ja sillä tulee mies kotiin kakkoslaitaan, mutta Tuuva ottaa pallon kiinni, heittää vaivatta kotipesään ja siihen tyrehtyy Sirvien tie. Etupesä täynnä ja viimeisen varan kaikki jää vaikea tolppa Untolle ja Unto lyönti kovaa kakkospuolelle. Perttu hukkaa pallon ja sillä saadaan pesä täyteen. Ajolla se tilanne jatkuu, kaksi kuolemaa on kuitenkin taululla. Unto ei ensimmäisestä yrityksestään onnistunut, mutta saatiin pahan edelleen tilanne jatkumaan. Hakkarainen kolmosella, Parvianen kakkosella ja Unto itse ykkösellä. Atko Tuhkasella kova paikka, pieni mies, mutta Fitpurinen kuin mikä joukkueen kakkospolttaja löi eilenkin yhden juoksun vastaavassa tilanteessa. Toivottavasti nyt saadaan tili auki. Ensimmäinen syöttö on väärä, otetaan pois. Tämä helpottaa tilannetta. Holtisen syöttö putoaa Lautasen viereen. Ensimmäinen lyönti nousee sen sijaan tuonne polttolinjan taakse. Menee Lintuselle saakka liian paljon. On pallossa ilmaa alla ja näin sitä lyöntiä ei nyt sitten tuonne maihin saatu. Kaksi lyöntiä jäljellä, joko toisella Allu pistää merkin päälle, Hakkarainen nopea mies kyllä kotiin tulemaan ja sillä tullaan, Tuhkanen vetää kolmospuolelle, mutta sen menee, Laaksolle menee kopiksi tuo lyönti ja siitäkään ei juoksua saada. Ja näin sitten jää viimeisen varan tämän lopun tilanteen selvittely, Parvianen Väisänen pesillä ja nyt pitäisi Askon sitten kopilla saada pesät tyhjiksi. Se on toivo ja se nyt sitten tuo pallo nousee, menee kuitenkin väliin ja siinä on jälleen onneakin mukana. Koppia sillä ilmeisesti haettiin, mutta kysyys on Laakson väliin, IPV antaa pallon pudota, eivät pojat siinä aivan kiireellä nyt perään juosseet. Ja Hartikaisen Ollilla kova paikka, Parvianen, Väisänen, Tuhkanen pesillä. Nyt pitää välilyönnillä saada mies kotiin, nyt ei kannata kolmatta kuolemaa tehdä. Ensimmäinen Ollin lyönti vaikeasta, Holtisen syötöstä kiertää liikaa, nousee kolmospuolelle, menee Laakson räpylään ja se otetaan tuo koppi pois. Imatra johtaa 0-1, Jymyn pitäisi saada ennen kolmatta kuolemaa juoksutili auki, se olisi enemmän kuin tärkeää. Katsotaan miten Olli onnistuu toisella kaarelle merkki päällä ja edelleen pallo nousee korkeuksiin. Menee tällä kertaa Kytösalmen Riku hanskaan ja sieltähän tämä kokeneen Ilpo Kytösalmen poika ottaa tuon pallon pois. Viimeisen varan kaikki jää, Untokaan ei tiedä kakkosella merkkiä ja nyt on kova paikka, otetaanko kopilla vai millä, joku lyönti tulee, Olli vetää kakkospuolelle, Perttu hukkaa pallon, siitä tulee juoksu, mutta nyt on sitten viimeinen lyönti, oliko se Ollilla, kyllä vaan, mutta juoksutili on aukaistu, Unto ja Asko pysyvät pesillä, heitto kolmoselle päättää tämän vuoron, mutta mennään seuraavan vuoropariin lukemista 1-1. Kakkosrajaan polttajan ylitse ja meidän tilanne tasaan 1-1. Toisen vuoroparin Imatralta aloittaa numero 7. Tasaisissa merkeissä on kamppailu alkanut. Ensimmäinen vuoropari pelattu ja 1-1 lukemissa ollaan. Vesa Mikkola löi, Markku Lintunen toi. Siinä oli ottelun avausjuoksu, mutta Olli Hartikainen kylmähermoisena miehenä pystymällä löytää tilaa Perttu Härkösen takaa. Ja Parvianen juoksee kotiin, tasoittaa pelinumerot 1-1. Toinen vuoropari alkaa. Petri Lankinen ensimmäistä kertaa tässä kamppailussa lyöntivuorossa lyö numerolla 7. Ja saa vaikea syötön Ollilta, eikä onnistu siinä palloa tuonne polttolinjan taakse toimittamaan. Kähkönen vähän haparoi maalinen kiinniotossa, mutta saa kuin saakin tuo pallon pysymään itsellään ja näin Lankinen pysyy kotipesässä. Aurinko paistaa, mahtavat olosuhteet, 14 katselijaa Sotkamossa ja Ollin mahtava syöttö, korkea tolppa, joka jää kotipesään, Olli ottaa siitä kopin itselleen ja Lankinen on vaikeuksissa Hartikaisen Ollin kanssa. Tämä myyjä hoitaa tehtävänsä Lautasen ääressä erinomaisesti, viimeisellä Lankinen saa kuitenkin panna tuonne takakentälle, koppilyönti Okkoselle, tämä ottaa pallon pois ja Lankinen haavoittuu. Perttu Härkönen säväyttää ehkä imatralaispelaajista kaikista eniten tätä Sotkamon Jymyn kotikattomoa, vanha sotkamolainen Jymyn kasvatti ja pelaa nyt sitten entisiä pelikavereita vastaan, ensimmäinen syöttö Ollilta ja Perttu vetää hyvin. Tää Kähkösen ja Vuorisen välissä tuonne takakentälle. Menee Sirviölle saakka maalyöntiä ja sillä pääsee Perttu kärkeen. Pati Tuuva, nuori sieppari, jolle syntyi IPV-joukkueeseen kova aukko paikattavaksi, kun Raimo Prakke siirtyy Ulvilaan. Ja nyt sitten katsotaan, mihinkä Tuuva pystyy. Ensimmäisellä koppi nousee, mutta Härkönen pysyy tuossa ykköspesän kulmalla. Se lyönti meni hukkaan, eikä sillä mitään aikaisesti saatu. Vuorinen haki kolmospuolelta tuon kopin pois. Kaksi lyöntiä jäljellä. Ollin matala syöttäjä tällä kertaa toisella, kun kopilla sitten Härkönenkin lähtee. Tuuva myöskin irrottautuu ykköselle. Sirvio ottaa kopin pois ja näin kaksi miestä haavoittuu. Seuraavaksi esiin Markku Lintunen, joukkueen kapteeni, numero 1 kärki eteniä, toi eilen juoksuja niin paljon, että niitä oli ainakin 3-4. On hyvä eteniä, hyvä kentälle meni ja Pompula lähtee rohkeasti yrittämään. Hakkarainen hakee, heittää ykköspesälle, mutta saadaanko siihen kuulemma? Kyllä saadaan, Markku Lintusen tie tyrehtyy ykköselle, kun Karra Hakkarainen hakee pallon komeasti. Heittää Korhosen Timolle ja Jymyn tsemppi on löytymässä. Tässä on sitä samaa hehkutusta kuin mitä on nähty kauden tärkeimmissä vaiheissa tähän mennessä. Ja nyt pelataan sitä kaikkein tärkeintä, kun Pepe Laakso seuraavaksi yrittää kakkospuolelle. Hyvä lyönti, mutta Tuukanen vielä parempi kiinni. Ottaa muutaman askeleen ja pomppaa sitten ilmaan pallon räpylään ja näin Laakso lyönti kopiksi. Toista lyöntiä Pepe lyö ja nyt pystymailla
menee tuonne Kähkösen taakse, menee kuin meneekin. Se menee Sirviölle saakka, vierii kolmella pampulla ja näin pääsee Laakso kärkeen. Tärkeä mies IPVlle. Tapaten Karjaa on turha pistää tuohon löntivuoroon, jos kenttä vesillä ei muita ole. Nyt saatetaan nähdä sitten taas niitä Kivitalon korkuisia pomppuja. Olli heittelee. Hämää pitää siinä Laakson hyvin ykkösellä kurissa. Tämä Laaksohan on pelannut superpesiksissä myös Riihimäellä, Hyvinkäällä ja Kiteellä. Pomppu nousee hyvin, mutta Laakson ei totean merkin olevan päällä ja näin tuo hyvä löyti meni hukkaan. Seuraavalla vaihdetaan edelleen Tapasen pomppu jää tällä kertaa vajaaksi. Korhonen heittää vielä kakkoselle. Saadaanko kuulemma? Ei saada, kyllä sinne syöksyy Laakso komeasti ja viimeisen lyönnin varaan jättää Tapanen oman kohtalonsa. Olli vaikea syöttökoppia hakee Tapanen. Se nousee tuohon Hakkaraisen räpylään. Hakkarainen pudottaa pallon todennäköisesti, täyttää etupesät. Näin saadaan pakkotilanne IPV-joukkueelle, kun tämän kamppailun avausjuoksun lyö ja Vesa Mikkola tulee seuraavaksi lyöntivuoroon. Kähkönen keskellä Partianen rajassa ja Hartikainen heittelee, pyörähtää tällä kertaa vastapäivään ja toimittaa pallon siepparille, kovasti kärkkyy Laakso ja sitten mennään Mikkolan näpillä. Syöttö ja lyönti, lyönti on kuitenkin laitettu ja näin joutuu Laakso palailemaan aina tuolta kolmospesään tuntumassa takaisin. Ykköspesällä seisoo edelleen Tapanen ja toisella tapetaan aikaa, menee Okkoselle tuo lyönti vaikea, siinä on yllättävänkin kova kierre tuonne takakentälle, mutta Okkonen arvioi tällä kertaa pallon juuri oikein, saa pallon yhdestä pommusta kiinni ja viimeisen varaan kaikki jää yksi kuolema taululla. Kova tilanne Mikkolalla, kakkospuolen maalyönti, sitä hakee Okkonen, mutta hakee liian myöhään. Varmistaa ainoastaan, että läpilyöntiä ei tule. Mikkola löytää aukon siitä Kähkösen Tuukkasen välistä ja pallo vierii riittävän kauaksi. IPV:llä ajolähtötilanne. Siellä on Laakso, Tapanen, Mikkola pesillä ja vaarallinen Jukka Holtinen lyöntivuorossa. Mies lyö vasemmalta. Aurinko paistaa kolmospuolelta vähän silmiin, mutta se tuskin Jukkaa haittaa. Seksikaudeksi hän siirtyy Kiteen joukkueesta IPV-leiriin ja on vakiinnuttanut sitten loppupeleissä paikan joukkueen ykkösuhperina kovassa kilpailutilanteessa huolimatta, joka on syntynyt Juha Toropaisen kanssa. Ollilla pallo kotipesässä ja ensimmäistä syöttöä odotellaan yleisöeläjälle. Pelissä mahtavasti mukana 4000 katselijaa ja vieläkään ei Ollin syöttö nouse. Niin hämäilee siinä edelleen. Parviaiselle heittää tuonne kakkospesän kynnykselle. Jomi pitää kulman kiinni. Hakkarainen pesän vieressä Tuukkanen keskellä polttolinjaa näistä Stiiviltä. Löytääkö Holtinen sitä auton ensimmäistä? Tullaan näppi etukentälle. Sitä tulee Jymyn pojista Parviainen hakemaan. Tuleeko Laaksolle juoksu? Huono heitto ja kyllä siinä ehtii Laakso tuomaan kaatoisen juoksun IPV-joukkueelle. Vähän näytti siltä Jymyn poikien leiristä, että kukaan ei lähde tuota lyhyttä hakemaan. Ehkä siitä odotettiin, että Olli siihen olisi mennyt, mutta liian pitkä se oli Ollille haettavaksi. Parvienen haki huono heitto Harskaiselle ja näin IPV:lle toinen juoksu. Polttinen lyö ja Laakso tuo. Näin ollaan 2-1 lukemissa. Ja nyt sitten katsotaan, kun takapesät on edelleen täynnä, mitä Holtinen keksii seuraavalla. Vetää kovaa pystymaidalla, kiertää väliin, mutta sitä ei nyt sitten lähde tuota juoksua Tapanen yrittämään. Näkee, että Sirviö seuraa tilannetta hyvin. Ottaa yhdestä pompusta kierteisen pallon kiinni ja Kytösalmen Rikuun katsoo seuraavaksi imatralaisyleisö. Hartikainen näyttää oikeat ulkopelipaikat Jymyn pojille. Kyllähän jokainen hommansa hoitaa, mutta siinä viimeinen silaus sitten vielä hoidetaan. Ensimmäinen syöttö Kytösalmelle. Vaikea lyönti kolmen puolelle. Vuorinen ottaa kuitenkin yhdestä pomppusta kiinni. Hyvää ulkopeliä pelaa jälleen tänä päivänä. Ei anna itseään yllättää. Korhonen tilkittää ja tilkkii tuona rajaan, että siitä ei palloja pääse. Toisella varmasti yhden puolen tilanteessa merkki on päällä. Väärä pois lähtö. Kakkospuolen maalöinti. Hakkarainen hakee. Heittää kotipesään. Tuleeko huono heitto? Olli pudottaa pallon. IPV saa ilmaisen juoksun. Ja nyt sitten jälkitilanteessa ei ole enää näitä juoksuja tulossa, koska pallo nähdään Hakkaraiselta. Hyvä kiinniotto, mutta harvinaisen huono heitto. Olli joutuu ponnistamaan, eikä saa siitäkään huolimatta palloa kiinni. IPV siirtyy Kytösalmen lyömänä, Tapasen tuomana. Nyt sitten ilmaiseksi 1-3 johto lukemiin. Hermoilua nyt näyttää Jymyn pojille vähän otteisiin tulevan. Ajolähtötilanne edelleen jatkuu yhdellä kuolemalla. IPV peliä pyörittää. Siellä on Mikkola seuraavaksi kolmosen tulossa kotiin ja korkeasta syytöstä lähdetään. Kähkönen tällä kerralla ottaa pallon kiinni. Varma heitto kotipesään ja nyt saadaan kuolema aikaiseksi. Make hoitaa homman komeasti kahdella pompulla varmuudella pallo Ollille. Olli vähän pudistelee päätä, että nyt pojat tarkkana takaa. Tilanne kuitenkin jatkuu. Lankisen seuraava lönti menee kopiksi. Menee etukentälle. Kähkönen juoksee siihen alle. Pudottaa pallon todennäköisesti. Näin käy. Ja taisipa tuossa olla pikku vahinkokin, mutta kuitenkin pallo saatiin alas. Tuli pudotus, sillä pääsi Lankinen ykköselle äskeisessä tilanteessa. Pesät takapesät täytettiin. Holtinen Kytösalmi on siellä. Holtinen ensimmäisenä kotiin tulossa, kun Pertula kova paikka kahden kuolleen tilanteessa. IPV janoaa lisää juoksuja. Vaikeus, että Ollilta korkea ja Perttu vetää kolmospuolelle. Mutta Sirviö ottaa tuon pallon, ottaa varmasti kahdesta pumpusta kiinni, kun näkee, että Holtinen ei mihinkään intoile kolmoselta. Toki lynti on Pertulla jäljellä, kova paikka, mutta kova on paikka myös Jymyn joukkueelle kahden kuolleen tilanteessa. IPV eilen rokotti, Ollin syöttö on väärä, se otetaan pois.
taisi olla matala syöttö ja siitä jätti Härkönen lyömättä, väärä vedottiin ja näin Holttinen pysyi kolmosviivan takana. Kaksi lyöntiä jäljellä, nyt tulee Holttinen kotiin. Perttu lyönti, meneekö pussin pohjalle? Kyllä menee väliin ja siitä tulee neljäs juoksu. Vastustamaton lyönti, Perttu puvattaa pallon tuonne Vuorisen Sirvien väliin. 1-4 lukemissa ollaan, Härkönen siirtää IPV:n joukkueen johtoon, kotiin tulee tuossa tilanteessa Holttinen. Näin edelleen yksi lyönti on Pertulla jäljellä, kova paikka Jymyillä, nyt on pakko saada kolmas kuolema. Perttu nostaa kopin, meneekö kotipesään, meneekö ykköspesään, sinne jonnekin pallo kääntyy, koppiin ja kopilla pesä tyhjäksi. Perttu tuulettaa komeasti, on tyytyväinen itsensä ja mikä on ollessa, kun IPV johtaa kamppailua tässä vaiheessa 1-4. Pasi Tuuva lyömään tyhjään kenttään. Nyt haluttiin rauhoittaa tilanne ja ottaa varmuuden vuoksi nuo kopilla miehet pois, jotta ei nyt kuolemaa tulisi. Tuuva pääsee väärällä kentällä ja Markku Lintunen on tulossa jo lyöntivuoroon. Kiireellä vaihdetaan ja korkeuksiin nousee lyönti. Menee Sirviölle kopiksi, tämä juoksee pallon alle ja näin haavoittuu Tuuva. Palautuspallo kotipesään. Lintunen jatkaa edelleen lyöntivuorossa, saa seuraavan syötön ja se on jälleen tuollainen korkea vaikea, mutta Make Kähkönen hakee tällä kertaa maapallon saarista pompusta kiinni, pelaa tuossa polttolinjan edessä ja sitten Ollilta viimeinen syöttö, Lintusen lyönti kakkospuolelle, Asko hakee, heittää ykköselle ja siihen saadaan kuolema, rohkeasti juoksee Lintunen loppuun saakka, mutta kolmas risti taululle, 1,5 vuoroparia 1-4. Toisen vuoroparin tasoittava. Jymy tulee nyt vastaamaan IPV:n 1-4 johtolukemiin. Joukkue teki kolme juoksua äskeisestä toisen vuoroparin aloitusvuorosta. Siinä kaksi juoksua tehtiin kyllä ihan tekemällä, mutta tuo kolmas oli kyllä sellainen, joka olisi saanut jäädä syntymättä. Kuitenkin taka-ajon paikka on vielä. Tässä tilanteessa ei ole vielä hätää päivää. Nyt pitäisi vaan oma peli saada kulkemaan. Ohkonen on kuitenkin vaikeuksista Holttisen syöttöjen kanssa. Komeasti nousee Jukan tolppa samalla tavalla kuin mitä Olli pelasi viime sunnuntaina Imatralla. On nyt sitten löytämässä Holttisen Jukka tuossa lautasen ääressä. Vasenkätinen lukkari on aina paha lyöjälle, viimeinen syöttö Epelle. Epe nostaa siitä kopin, onnistuu toimittamaan pallon tuohon kolmospesän viereen. Kytösalmi juoksee alle ja ottaa kopin pois. Timo Korhonen seuraavaksi numerolla 8. Nyt pitäisi vaan saada IPV:lle kovasti painettu ja noita hermopalloja. Kyllä se varmasti tämä imatralaisjoukkuekin hermoilee kovan paikan tullen. Kakkospuolen lyönti jää kuitenkin tällä kertaa sieppari Pasi Tuuvan hanskaan. Siinä haettiin pomppua, siinä haettiin rajapuhkaisua, mutta sitä ei vielä saatu. Seuraava Korhosen lyönti nousee tuohon polttolinjan taas. Se menee Kytösalmen hanskaan tekin ja näin on toinen mies perätysten haavoittunut. Marko Kähkönen, piilokärki numero 9. Nyt on vahti, ottaa mailan käteensä, potkaisee muutaman kerran kengän kärkiin ja katsoo sitten Holttisen ensimmäisen syötön, joka on väärä. Sillä pääsee nopea Make ykköselle ja näin on sitten vaihtopaikka. Sirviö joutuu tässä kovaan tilanteeseen. Make pitäisi onnistua saattelemaan kakkoselle, helpommin sanottu kuin tehty. Väärä otetaan pois, syöttö on oikea. Yksilöinti on käytetty ja toisella Sirviö vetää pystymailan, kiertää tuonne Laakson eteen, menee. Ei mene kopiksi, mutta kun siinä Kähkönen seisoo ykköspesällä, niin kiirettä ei pidetty. Viimeisen lyönnin varaan nyt kaikki jää ja nyt katsotaan sitten vieläkö rahkeista varaa rutistaa. Kähkönen kärkyy varovasti, lähtee menemään syötöstä. Sirviö pystymailla kiertääkö rajasta ulos. Menee leveäksi ja Sirviöltä ensimmäinen kuolema. Hyvä lyönti kyllä Sirviöltä, mutta liian leveä. Tällä kertaa 1,5 metriä ja näin Kähkönen palaa ykköselle ja Sirviö kuolee. Tulee takaisin kotipesään odottamaan seuraavaa lyöntivuoroaan. Vuorisen Janne. Make levittää käsiään eteen merkkiä ja nyt sitten Janne ensimmäinen lyönti takakentälle. Sen hakee sieltä Lintunen pois. Hyvä vire IPV:llä. Nyt on joukkueen itseluottamus löytynyt. Palautusheitto tuosta Tuuvan kautta kotipesään. Holttinen saa pallon ja seuraavalla Janne lyönnillä vaihdetaan. Hyvä lyönti kolmas puolelle. Se yllättää nyt sitten siinä sekä Kari Tapasen että Riku Kytösalmen. Ei tule läpilyöntiä, koska katsomat on vedetty aina tuonne perälle saakka, mutta Janne löysi hyvän aukon erinomaisen paikan sieltä omalle lyönnilleen. Sillä saadaan varmuudella etupesä täyteen. Kähkönen, Vuorinen on pesillä ja Karra Hakkarainen lyöntivuorossa yhden kuolleen tilanteessa. Nyt tarvitaan Karran korkeita pomppuja. Niille saadaan Make kakkoselle, jos onni on myötä. Palautusheitto Tuuvan kautta kotipesään Holttiselle. Tämä hämäilee. Ei pidä vauhtia tuossa lautasen ääressä Matti Iivärisen tapaa, mutta terävästi lähtee heitto, joten kyllä siinä pitää olla sekä Kähkösen että Vuorisen tarkkana. Nyt kuitenkin lankisen palautusheitto Tuuvan yli suoraan Holttiselle, joten vähän aikaa tilanne rauhoittuu. Karran pomppuu näppi ykkösrajaan. On hyvä näppi. Holttinen hakee, heittää vielä kolmosen, mutta kyllä sinne Make syöksyy. Ehtii kuin ehtiikin pesälle. Hyvin tuossa Karra hämäsi. Nyt sitten IPV:n etukenttää pomppua odotettiin, mutta Karra pisti näpin ykkösrajaan. Holttinen sen sitä haki. Terävä heitto kolmoselle, mutta tuli hivenen liian myöhään takapesä täyteen. Karralle kärkilöintipiste. Kursi Janne kakkoselle, Kähkönen kolmoselle ja seuraava löyti polttolinjalle. Vaikea pallo. Perttu hakee sen sieltä, mutta Mikkola ei sitä räpyläänkö saanut. Ja näin sitten
on viimeinen lyönti karralla. Nyt pitäisi vaan saada pesät täyteen Parviaisen Jomille ja kumppaneille, jotta päästäisiin pyöristämään tilanteita. Karra ottaa väärän pois. Polttinen aavistelee, että merkki olisi saattanut olla päällä. Korkea koppi karralta. Se menee poltolinjan taakse. Mikkola juoksee siihen alle ja ottaa tuon lyönnin kopiksi. Karraa ei kentälle päästä. On nopea eteniä ja häntä Jymy olisi kyllä tarvinnut, joten näin IPV päätyy tähän ratkaisuun. Ehkäpä tuohon kopinotto ratkaisuun vaikutti myös se, että Parviaisen Jomi tulee seuraavaksi lyömään takapesät täynnä. Eli pakko on, nyt voidaan kokeilla, mutta Jomi lyönti nousee liikaa, menee takakentälle, menee kopiksi ja Laakso ottaa sieltä aivan kolmoskulmasta tuon pallon pois. Ei ollut merkki päällä, saapa nähdä onko seuraavalla, kun pelataan toisen puuroparin tasoissa, vaan Sotkomossa IPV johtaa kamppailua 1-4. Yksi kuolema on taululla ja Jymyn pitäisi nyt saada peliin muutama juoksu alle. Yllätys kotiin, että Parviaisen maalisi kakkospuolelle, Perttu juoksee siihen kisiksi. Ja Lankinen viilyttelee heitossa niin kauan, että Make tuo juoksun siinä. Perttu Härkönen, Petri Lankinen hämääntyvät, kun Vuorinen lähtee juoksemaan kolmoselle. Ja niin kauan aikailtiin heitossa sekunnin murto-osia, että peli on 2-4. Parviaisen seuraava lyönti, meneekö sekin väliin? Kyllä Perttu ottaa kopin pois, heittää pallon ykköselle. Ja näin haavoittuu Parviainen, Vuorinen juoksi kuitenkin kakkoselle ja Jomi löi sekä Make toi. Siinä ollaan nyt sitten 2-4 lukemissa. Tämä on hyvä jatkaa nyt kamppailua tästä eteenpäin. Vuorinen nopeana miehenä kolmosella, Tuhkasen seuraava lyönti menee väliin, tänne karkaa kotiin. Laatso juoksee hukkaan pallon, siitä tulee kamennus, juoksu 3-4, ei voi mitään, niin maton joukkue. Asko Tuhkasen merkkaamattomalla, Vuorinen taas kerran karkaa kotiin. Laatso juoksee palloa vastaan, menee räpyrän alta, mutta Lintunen paikkaa tilanteen, paikkaa kuitenkin liian myöhään. Tuhkanen siirtää lukemiksi 3-4, Vuorinen tuo kamppailun avausjuoksun, seuraava Olli lyönti nousee korkeuksiin. Nyt halutaan sitten kopilla rauhoittaa tilanne, mutta liikaa on tuossa lyönnissä, pituutta menee aina tuonne juoksuradalle saakka. Jymy on pelissä vielä hyvin mukana, mitään ei ole menetetty. 3-4 lukemissa ollaan yhden kuolleen tilanteessa. Pelataan pitkää toista vuoroparia ja nyt sitten katsotaan, mikä on tässä eteenpäin homman nimi. Seuraavalla kopilla varmasti Tuhkanen myöskin lähtee. Se on kuitenkin syöttö, joka on oikea ja joka jätetään lyömättä. Viimeinen syöttö ja lyönti nyt tulee sitten oikea. Perttu hakee pallon, heittää kakkoselle ja siinä tulee Tuhkasesta kuolema. Tuo viimeinen syöttö olisi ollut väärä, mutta Olli siitä kuitenkin löi. Haavoittui itse ykköselle ja Tuhkanen kuoli kakkoselle. Epe Okkonen tulee toisen kerran tästä toisesta vuoroparista lyömään. 3-4 lukemissa hyvin on nyt Jymy noussut tässä taas IPV:n kantapäille. Näin sen Aulis Päisänen eilisen pelin jälkeen sanoi, että taka-ajoasemassa on aina vähän helpompaa. Paineet ovat silloin kärkijoukkueella. Mutta katsotaan, mitä pelistä tulee. Pitkä kamppailu näyttää muodostuvan. Epe ei onnistu toisessa lyömään. Osuu kivenen palloa, mutta se on laiton. Viimeinen korkeusjuttu Holtiselta. Epe nostaa kopin, Polttolinen taakse menee. Perttu pelaa laajalla, Setelä hakee kopin pois ja näin Okkonen haavoittuu. Timo Korhonen myöskin toisen kerran tässä toisessa vuoroparissa lyöntivuoroon. Koukat, Kajaanin mies, poliisimies, joka nyt sitten takakenosta ottaa vauhtia. Vetäisee pystymainalla, pallo kiertää kuitenkin tuonne kolmas puolelle, menee pesän taakse. Kytösalmi ottaa kopin pois ja näin sillä lyönnillä ei sitten vielä mihinkään päästy. Seuraavaksi Korhonen asettelee askeleensa vähän toisin, katsoo ehkä tuota Holtista, katsoo sitten syöttöä ja lyönti nousee komeasti polttolinjan taakse, menee aina takakentälle asti. Laakso juoksee pallon alle, ottaa kopin pois ja Korhonen haavoittuu. 2 kuulemaa taululla. Jymy on noussut 1-4 lukemista 3-4. Voiko vielä peli saataisiin tasoihin, niin mikä tässä olisi ollessa, mutta hyvä näinkin. Tässä on ihan erinomaista peliä eteenpäin jatkaa. Ja seuraavaksi katsotaan, mitä tekee. Kähkönen vetää hyvin tuonne kakkospuolelle. Jälleen Perkun takana on tilaa, kun Perttu leikkaa keskelle ja tulee eteen. Niin siellä on pallon mentäviä aukkoja. Lintusen eteen tuo pallo ja sillä pääsee Kähkönen vaivatta ykköselle. Seuraavaksi lyöntivuoro Sirviö. Sirviölle ensimmäinen syöttö, komea pomppu, mutta Make näyttää, että ei tiedä, merkkiä ei lähde. Ja taisipa tuo lyönti olla vielä laiton, menee ja tiedä, mutta seuraavalla vaihdetaan. Sirviö vetää kovaa keskelle. Kähkönen edelleenkin arkana ykkösellä, ei uskalla lähteä kakkoselle. Ja teki kyllä ihan oikein tuossa tilanteessa, koska Lintunen näki tuon laakapallon hyvin takakentällä, juoksi siihen käsiksi ja olisi heittänyt kyllä riittävän ajoissa kakkoselle. Viimeinen lyönti Sirviöllä, nyt on kova paikka, nyt on onnistuttava pystymällä kiertää Laaksolle kopiksi. Tämä hakee pallon pois, kaksi mistä haavoittuu, mutta eipä hän tule kuolemia kuitenkaan. Vuoriset Janne, tärkeä etenijä on Jymyn joukkueelle. Toi eilen ainakin 3 juoksua ja nyt sitten katsotaan vieläkö Jannella tuo vauhti riittää tähän mennessä tähän kamppailuun. Janne on saanut 1 tuodun juoksun alle. Kaksinkertainen etenijä kuningas näiltä viime vuosilta. Hyvä lyönti kolmospuolelle, kakkospuolelle kiertää tuo pallon, mutta se nousee tällä kertaa liikaa. Se lähti kyllä ihan hyvän näköisenä pommina tuonne kakkospuolelle, mutta se meni tällä kertaa liian pitkäksi. 3-4 lukemat, toisen vuoroparin tasoittavaa edelleen pelataan, Janne pitäisi kentälle päästä ja pomppu nousee komeasti ja sillä lähtee Janne rohkeasti yrittämään. Lankinen ehtii palloon alle, mutta ei pysty mitään tapauksessa noin huonossa asennossa heittämään. Näin on Vuorinen, tärkeä mies kärjessä ja Karra tulee vaihtamaan. Joukkueen kapteeni kääntyy kolmospuolelle valmiina lyömään pompun, sellainen tulee, Janne lähtee kakkoselle, pomppu on laillinen ja vaikka siinä Tapanen ottaa pallon paljalla kädellä komeasti kiinni, niin ei heitä kakkoselle. Janne on jo pesällä ja seuraavalla pompulla ei vaihdeta. Siinä oli pieni merkkivirhe Jymyn joukkueella, hyvä tilanne, Hakkarainen kuitenkin jälki
tilanteessa johtaa itse ykköselle. Tuolla Popula olisi jännäköinen mennyt kolmoselle, jos olisi heti lähtenyt. Parviaisen Jomi tulee seuraavaksi lyömään. Tuupparen on viimeinen lyöjä, Jokerikin. Ja Jokeriahan ei ole vielä käytetty, joten tässä on vielä Untuväisellekin tilaa, mutta se edellyttää ensin sitä, että Parviainen pistää takapesä täyteen. Synnyttää mahdollisen ajolaisen tilanteen, helpommin sanottu kuin tehty. Vuorinen lähtee kolmoselle, Parviaisen Poppu epäonnistuu, heitto pesälle, päättää Jannen tie, päättää toisen vuoroparin lukemista 3-4. Kolmas vuoropari alkaa. Edelleen pelataan aurinkoisissa olosuhteissa Sotkamossa 3-4 lukemissa. IPV pääsi vähän tuossa kiskaisemaan johtoa 1-4 lukemiin, mutta Jymy tuli komeasti tuossa tasoittavalla aina yhden juoksun päähän tähän mennessä kamppailussa. Jukka Holttisella 2 tehopistettä lyöty ja tuotu juoksu, samoin Jorma Parviaisella lyöty ja tuotu. Muut ovat yhden juoksun lyöneitä tai yhden tuoneita miehiä. Useimmillahan vieläkin tuo pistetili on avaamatta, mutta se ei ole tärkeää. Pertti Laakso aloittaa IPV:n lyönnit. Parviainen ottaa ensimmäisen vaikean lyönnin kakkospuolelta ja seuraava menee kopiksi Sirviölle. Laakso nopea eteni ja saadaan kärjestä pois. Haavan Turpin Tapanen joutuu lyömään tyhjään kenttään ja tämä jos mikä on... Tapainen vaikeuksessa Holttisen tolppien kanssa. Kähkönen ottaa ensimmäisen lyönnin, joka jää maalyönniksi tuossa ykkösvahdin paikalta takatilanteessa ja näin Tapasella 2 lyöntiä jäljellä. Olli nuolaisee kerran kämmeneen, antaa sitten vaikean syötön ja Tapainen lähtee yrittämään sitä koppia saa sellaisen, haavoittaa itsensä kun tuohon palloon käsiksi juoksee Asko Tuhkanen ja näin koppi otetaan pois. Tämä on tärkeä tietysti Jymyn joukkueelle, että näille pystylyöjille ruokaa ei saada. Jos Vesa Mikkola vielä kärjestä otetaan pois, niin sitten Holttisen Jukki joutuu lyömään tyhjään kenttään. Ollilla hyvä vire, korkea tolppa ja siitä Mikkola suuntaa lyönnin kakkospuolelle. Se kiertää niin paljon, että se menee rajasta ulkopuolelle, joten tuo lyönti on laiton. Uutta palloa haetaan. Päätuomari Hannu Kokkola katsoo, että toimittajapöytä toimii tuossa tilanteessa oikein. Olli saa pallon, pompauttaa muutaman kerran lautassa vasten, kyykistyy sitten jälleen vaikean tolppaan. Mikkola edelleen joutuu lyömään korkeasta syötöstä, kun Tuhkaselle menee seuraavalle käsiksi. Siitä ei ykköselle kuolemaa saada, mutta saadaanpa Mikkola kuitenkin kärjistä pois ja näin Holttinen joutuu lyömään tyhjään kenttään. Vasemmalta puolelta lyö Holttisen Jukka. Pelaa punaisissa niin kuin koko IPV-joukkue vähän valkoisin, sillä pilkistää. Päänsuojushan Jukalla nostettu aivan ottalle. Ja nyt sitten aurinkoa vasten mies tähtäilee tuohon Ollin tolppaan. Ei onnistu, jää etulaittomaksi tuo ensimmäinen lyönti. Taisipa olla riittävän pitkä, mutta sitä kuitenkaan ei nyt sitten Holttinen käytä hyväkseen. Se jäi tuohon etumiehen Kähkösen käsiin ja se siitä. Ollin hyvä vire jatkuu, vaikeita syöttöjä. Holttinen hakee näppiä, mutta Parviainen aavistaa tällä kertaa tilanteen erinomaisesti. Ja näin Holttinen joutuu palaamaan takaisin tuohon kotipesään mailla. Kädessä katsoo huolestuneena pelinjohtaja Mikko Vitikaista. Saa vielä viimeiset ohjeet, ottaa kaukaa vauhtia tähän viimeiseen lyöntiin, jota nyt sitten Olli tulee lautasen ääreen antamaan. Tyykittyy tolppaan. Hyvä tolppa Ollilta. Holttisen lyönti jää laittomasti, jää kotipesään hudiksi. Ja näin sitten tulee Holttisesta kuolema. Se on kova paikka ja se on Ollille jälleen komeasti yksi sulka hattuun. Hartikaisen Olli niin monesti tällä kaudella ollut Jymyn sytyt ja näissä kamppailuissa, ja nyt näyttää siltä, että Ollin peli ei ollut eilen huonoa, mutta se on tänä päivänä vieläkin parempaa. Kytösalmikin vaikeuksista Ollin syöttöjen kanssa. On laiton kakkospuolelta tuo lyönti, sitä epäröi pitkään kakkostuomari, mutta Kytösalmen lyönti, vaikea piikki painuva pallo tuonne Tuhkasen taakse. Tällä kertaa näytti nyt sitten kuitenkin olevan laiton, vaikka sieltä kakkostuomari tuota päätöstä vähän antaessaan merkkiä empikin. Kakkostuomarina muuten tänään tässä kamppailussa Helke Korjus tuolta Vehkalahdelta, lieneekö Tapiolle sukua, menee ja tiedä, mutta nyt sitten jatketaan siitä tilanteesta, mihinkä jäätiin. Kytösalmen ensimmäinen lyönti laiton, Tuhkanen varmistaa vieläkin tuon tilanteen, mutta antaa sitten pelin jatkua. Pallo on Ollilla, kotipesästä Kytösalmi edelleen suuntautuneena lyömään aivan samaan paikkaan. Asko pelaa ehkä rohkeankin keskellä, mutta Olli pistää maastavia syöttöjä ja Make hakee seuraavan pallon ja Kytösalmikin on naisten syöttöjen edessä vaikeuksissa. Kolmannen vuoropari alku, 3-4 lukemat ja kaikki on vielä mahdollista. Superpesiksessä pelataan tänään loppuun saakka kultamitaleista. Mitään ei ole ratkaistu ennen kuin peli on päättynyt ja viimeinen vaikea syöttö edelleen Ollilta putoaa tällä kertaa lautasen viereen. Se on hivenen laiton taikka vääräisiä syötetään pois, sillä pääsee nyt sitten Kytösalmi kärkeen. Petri Lankinen joukkueen KKS kakkosvaihti tulee seuraavaksi lyöntivuoroon. Jymy vaihtaa jälleen etumista Järjestöstä Kähkönen keskellä Parviainen rajassa. Ensimmäinen syöttölyönti pomppu, mutta se on laiton. Se on jälleen Ollin vaikeasta syötöstä sellainen, että sitä ei saada ruudussa pysymään. Toisella
toisella lyönnillä tapetaan aikaa ja kolmos puolelle jälleen vaikea löysi, mutta sekin poppu on laiton. Timo Korhonen jälkitilanteessa hakee tuon pallon pois ja näin sitten viimeisen varan kaikki jää matala syöttö tällä kertaa. Näppi keskelle kenttää ja nyt ei tiedä IPV, että se oli viimeinen lyönti, siitä saadaan ainakin yksi kuolema, kun näppi oli laiton tuohon etukaaren sisäpuolelle, se jäi ja näin sitten on kaksi ristiä taululla. Perttu lyö seuraavaksi, syöttö on matala, väärä otetaan pois ja sitten pompulla lähtee menemään Kytösalmi kakkoselle. Korhonen näkee vasta myöhäisessä vaiheessa, että mies on jo kakkosella eikä heitä. Näkee tilanteen toivottomuuden, kun Pertun pomppu osuu kohdalleen. Hyvä vire on Härkösen Perttu löytänyt tähän kamppailuun, siitä ei päästä mihinkään. Ja kovasti on menossa Kytösalmi jo kohti kolmos pesää. IPVllä alkaa lyö käydä vähin kaksi kuolemaa taululla. Seuraavalla vaihdetaan Pertun pomppu nousee jälleen komeasti. Hakkarainen hakee pallon, mutta ei heitä. Pudottaa pallon ja Tuukkanen lähtee hakemaan sitä, mutta ei sitä juoksua onneksi saada. Siinä oli pikku lipsaus, mutta onneksi pallossa ei ollut niin paljon vauhtia, että ainoastaan tuolla ykkös-kolmos tilanteen syntymisellä selvittiin. Pasi Tuuva joukkueen toiseksi viimeinen lyöjä, jokeri Juha Toropainen siinä jo verryttelee valmiina tulossa seuraavaksi lyöntivuoroon. Tärkeää olisi pitää IPV nollilla. Siellä on Kytösalmi kolmosella, Härkönen ykkösellä, kakkosisällä ei ketään, niin Tuuva pistää ensimmäisellä pommin takakentälle, mutta se nousee aivan liiaksi. Se jää suutariksi tällä kertaa, eikä siitä kirjoiteta huomenna sen suuremmin otsikoin. Uutta palloa haetaan, nopeasti se peliin toimitetaan, kun miehet täällä pysyivät. Ollilla edelleen tuossa tähinä lautasen ääressä, katsoo tarkasti, ettei Perttu kärsi liikaa ykköseltä. Siinä saattaisi Ollilla olla jälleen mielessä se, että nyt tehdään kuolema saman tien kakkoselle ja päätetään tämä vuoropari. Seuraava syöttö, Tuuvan lyönti menee väliin ja sillä karkaa nyt IPV-mies kotiin. Sirpio hakee pallon, nyt tulee niin tiukka pesäkilpa, että miten käy. Kuolema, kuolema, Sami Sirpio hakee yhdestä pompusta pallon. Rohkeasti tulee vastaan, heittää kotiin pesään. 2,5 vuoroparia, 3-4. Kyllä on sellainen tapahtuma tämä Super Pesiksen kolmas ratkaiseva loppuottelu, että säädeksi käynninkeikko paikan päällä ei ole. Yleisömeri kiertää jälleen aaltoliikkeenä tuolta kentän laidalta toiselle. Ja Jymy on pelissä mahtavasti mukana, 3-4 lukemissa ollaan. Ja kolmas vuoropari täyttyy. Tämä on pitkä ottelu. Tähän pitää tänä päivänä varata ainakin 3 tuntia aikaa. Ja tiedän, vaikka silloinkaan ei olisi vielä ratkaisua saatu. Parviainen joutuu löymään tyhjään kenttään. Edellinen IPV-sisävuoro päättyi Sami Sirviön hyvään kiinniottoon ja unelmatappoheittoon, joka napsasi aivan suoraan kotipesään. Ja kun siinä IPV-mies juoksua yritti, niin joutui tällä kertaa syystä huolimatta soteamaan, että kuoleman. Kuoleman vuoksi pilli soi. Parviainen lyö tyhjään kenttään pommi kakkospuolelle ja menee tuonne Lintuselle saakka koti. Siinä lähtee Parviainen yrittämään, mutta kun on irti pesästä, niin joutuu tällä kertaa itsensä haavoittamaan. Tuukosen Asko tulee seuraavaksi lyömään parhaasta mahdollisesta paikasta. Hän Jymyn lyönnit eivät nyt sitten käyntiin lähteneet. Holttinen heittää edelleen samalla se tolppaa kuin Hartikaisen Olli. Seuraava Askon lyönti, taikka tuo ensimmäinen, se jäi tuohon tien pari Tuuvalle hanskaan ja sillä ei vielä pesälle päästy. Seuraavalla Tuukonen vetää sitten reilusti koppilyönnin, haavoittaa itsensä ja tekee tilaa Jymyn kakkoskärjelle. Lukkari Olli Hartikainen seuraavaksi lyönti vuoroon. Olli, tärkeä mies Jymyn lautasen ääressä, mutta aikamoinen veto myös tuossa mailan varressa. Pystymailla on sellaista valuuttaa, että sitä kyllä nyt sitten on joutunut moni joukkue tänä kesänä jo maistamaan. Perttu hakee tällä kertaa ensimmäisen lyönnin yhdestä pompusta kiinni. Perttu pelaa musta, lippis päästään kolmas puolelta, ykköspesän takaa, jostakin sieltä pesän takaa, se aurinko paistaa. Seuraavalla Olli vetää jälleen vaikean lyönnin, mutta siihen ehtii Lintunen alle. Kiertähän tuossa lyönnissä kyllä oli ihan mukavasti, mutta tällä kertaa toppari oli oikein sijoittuneena, joten näin Ollikin haavoittuu. Eero Okkonen, näistä paikoista monesti katsotaan siihen, että epäkokemuksellaan itse kentälle hoitaa korkeasyöttö Holttiselta, se on väärä, sillä pääsee tällä kertaa eteen ykköselle. Ja näin sitten saattelemaan Timo Korhonen. Nyt on hyvä Kajaanin miehen näyttää, että pomppu nousee kuivalla kelillä, vaikka yöllä vähän satoi, niin tällä kertaa kenttä on niin kuiva. Näppi kakkosrajaan putoaa viivalle, mutta se katsotaan tällä kertaa laittomaksi. Taisipa siinä kalkkia olla vähän rajan tuolla puolellakin, joten tuo lyönti oli kuin olikin laiton. Seuraava vaikea lyönti menee Lauton Pepelle, sillä olisi ollut äsken hyvä vaihtaa, jos tuollainen olisi saatu, mutta tällä kertaa ajantappolyönti menee hukkaan ja viimeisen varaan kaikki jää. Timo Korhonen kovan paikan edessä. Tuleeko näppi vai kovaa keskelle, kun paljon tilaa on, voisi olla paras lääke. Pomppu nousee hyvin. Perttu hakee ja pudottaa pallon jälkitilanteessa. Timo Korhoselle tärkeä kärkilyönti piste. Okkonen juoksee kakkoselle. Korhonen menee ykköselle. Etupesä saadaan täyteen. Ja Marko Kähkönen. Seuraavaksi lyöntivuoro on kova paikka. Kuolleeton tilanne. 3. vuoroparin tasoittava. 3-4 lukemissa ollaan. Ja nyt pitää Maken onnistua. Syöttö väärä otetaan pois. Se helpottaa. Kovasti kärkkyy Okkonen kakkoselta. Korhonen pysyy ykköspesän tuntumassa. Ja sitten Holttisen ensimmäinen syöttö. Maken pomppu keskelle kenttää. Se on laiton. Se jää kaaren sisäpuolelle. Ja näin joutuu palailemaan tämän kaksikko pesille takaisin. Holttinen katsoo tilannetta, rauhoittaa ja antaa sitten Makelle toisen ajantappo. Työtön, sinne vedetään lyönti kakkospuolelle pesän taakse ja se siitä.
Yksi lyönti jäljellä, mitä tekee Make? Kovaa keskelle voisi olla paras lääke, mutta sieltä poltteet tulevat niin reilusti vastaan ja leikkaavat keskelle, hakevat noita palloja. Make pitää näpin ykkösrajaan, saadaanko siitä kuolema mihinkään? Harha heitto kolmoselle, mies on ilmassa, mutta palaskeutuu sieltä Tapanen riittävän ajoista. Epe kuolee täpärästi, siinä oli jo onni luoda Jymyille ajoilla se tilanteen, mutta Make kuitenkin etupesä täyttää. Okkosesta ensimmäinen kuolema, Korhonen kakkosella ja Kähkönen ykkösellä. Sirviällä kova paikka, Korhonen pitäisi kolmoselle saada ilman kuolemaa. Edetäänkö saman tien pystymailalla? Pami vetää kakkospuolelle! Ne on puhkaisu lyhti, mutta meneekö aidan alle? Menee kattonon alle ja näin sitten rajoitus astuu vaivaan, mutta tasoitusjuoksu tulee ja takavesat jää täyteen. Sirviä näkee, kun Lankinen ja Härkönen juoksevat keskelle kenttää ja näin tulee yksi juoksu. 4-4 Sami Sirviän unelma lyönnillä Korhonen kakkosesta kotiin. Kähkönen juoksee kolmoselle ja Sirviä itse kakkoselle, peli on lukemissa. 4-4 ja näin sitten on jälleen löytymässä Jymylle tyypillinen kurmoshenki tähän kamppailuun. Korhonen tasoittaa Sirviän lyönnille ja tilanne jatkuu. Vuorinen seuraavaksi vaikea lyönti koppareiden väliin, mutta Perttu juoksee sinne alle, ottaa tällä kertaa kopin pois. Voi, kun olisi pelattu Linnalassa, taikka tuolla Pihkalassa tämä kamppailu, niin tuolla lyönnillä olisi tullut kenttä tyhjäksi. Kakkospuolella tällä kertaa kuitenkin katsomot olivat esteenä ja näin sinne pallo sitten lopussa jäi. Vuorinen pääsee pudotuksen turvin ykköselle. Syntyy ajolähtötilanne. Kari Hakkarainen, joukkueen kapteeni. Karraa katsoo nyt koko Kainuu, katsoo koko Suomin sekä radioiden äärellä, kentän laidalla että television välityksellä. Kähkönen, Sirviö, Vuorinen, nopeampia miehiä kentällä ei voisi olla. Hakkaraisen pommi tällä kertaa kakkospuolelle, mutta menee leveäksi. Siinä on liikaa nyt sitten voimaa tuossa lyönnissä alla ja sillä vielä ei miestä kotiin saatu, ei myöskään yritetty ottaa. Nyt olisi ehkä hidastetun paikka. Siinä on Tuuva ja Tapanen aika kaukana. Keskelle kenttää voisi olla kova lääke. Tuo hidastettu holtti, se väärä otetaan pois. Tässä Jymyn merkkipeli toimii erinomaisesti. Seuraava lyönti Mikkolalle käsiin. Onneksi pysyvät Jymyn miehet pesillä ja näin viimeisen varaan kaikki jää. Yhden kuolleen tilanteessa nyt on hyvä yrittää. Karran lyönti pomppu kakkospuolelle ja sen hukkaa IPV kotiin. Tiukka pesäkilpa juoksu. 5-4 Harra Heitto kotipesän taas. Seuraava siis tulee jo. 6-4 Jymy siirtyy jaakaan. Kaksi juoksua saman tien joukkueelle ja näin on mahtava fiilis täällä Sotkamossa. Seuraavalla otetaan vielä Vuorinen kotiin. 7-4. Onko rajoitus voimassa? Ainakin 6-4 lukemiin päästään. Vuorinen karkaa myöskin kotiin. Lankinen ei saa Hakkaraisen pomppua. Heittää kotipesään. Houtinen ei yletä pallo katsomaan ja näin ainakin kaksi juoksua. 6-4 lukemiin on päästy, vai saadaanko 7-4 lukemille? Kyllä Vuorinen palautetaan kolmoselle ja saman tien Hakkarainen tuonne kakkoselle. Mutta mahtava lyönti Karralta ja siinä on Anni mukana. IPV hermoilee. Jos on Jymy antanut halpoja juoksee tähän kamppailuun, niin nyt sitten kyllä maksetaan puolin ja toisin korot takaisin. Hakkarainen kahden luoksun yhden juoksuna lyöjä. Sillä tuli Kähkönen kotiin. Merkitään nämä pöytäkirjaan. Ja sitten harhaheitolla saadaan tuo kuudes juoksu, sen tuo Sami Sirviä. Tuleeko seitsemäs juoksu? Näin ainakin tuulettaa Sotkamo Jymy. Janne Vuorista ei palauteta ollenkaan kolmospesälle takaisin. Harha heitolla myös Janne hyväksytään kotiin. Karrapa siirretään kakkoselle ja näin yksi mies kentälle jää. Karra ei siinä kolmoselle päässyt, mutta Jannelle annetaan tuosta tuotu juoksu. Harha heitolla seitsemät. Ollaan 7-4 lukemissa ja Mikko Vitikaisen lääke tähän tilanteeseen on aika lisää. Nyt on pakko keksiä IPV jotakin. Jymy on noussut 1-4 lukemissa 7-4 johtolukemiin. Pelataan edelleen kolmannen vuoroparin tasoittavaa. Kaikki on vielä mahdollista, mutta nyt on sellainen henki löytymässä, että Sotkamon Jymyä on vaikea pidätellä. Tähän pelin tulee tauko. Yleisö kuitenkin innostuu. Yleisömeri kiertää mahtavasti täällä Sotkamossa. Pistetään tehosten mikrofonia isommalle, että kuulette hyvät ihmiset sen välityksellä, kuinka upea tunnelma on tällä hetkellä 4000 yleisön joukossa aurinkoisella Sotkamon hiukan keskuskentällä. Ja näin sitten Jymy on taistelemassa edelleen Suomen mestaruudesta. Voi kuinka paljon jäävätkään ne ihmiset, paitsi jotka ei tällä hetkellä ole Sotkamoon tulleet. Tuolla on peräpäässä vielä katsomassa, oli ihan hyvin tilaa, joten kyllä sieltä raitiltaan, kylän raitilta ja vaikka kauempaakin Kainuusta kannattaa tätä pelin loppua tulla seuraamaan. Tänä päivänä saatetaan tehdä jotakin sellaista, mitä on viimeksi Kainuussa koettu 27 vuotta sitten. Peli on kuitenkin vielä nuori, siitä ei ole vielä kolmannestakaan pelattu, joten kaikki on mahdollista. Nämä johtolukemat ovat kolmen juoksun myötäisiä Jymylle. Eilinen peli oli jo 9-5 lukemista ja silloin ilmeisesti nuolaistiin liian aikaisin, mutta nyt Jymyllä on löytyvässä yleisön kannustamana sellainen tempi tähän kamppailuun, että paremmasta ei ole väliä.
Aikalisa on pidetty, Mikko Vitikainen on ohjeet antanut Imatran joukkueelle. Ja nyt sitten jatketaan siitä tilanteesta, mihinkä jäätiin. Hakkarainen kärkkyy kovasti kakkoselta, Parviainen tulee lyöntivuoroon. Edelleen ainoastaan yksi kuolema taululla ja pelataan pistettä kolmatta vuoroparia. Parviainen ottaa väärän pois, kolme lyöntiä edelleen käyttämättä. Kaikki on vielä tässä tilanteessa Jymyläisten käsissä. Hakkarainen kärkkyy kovasti ja Holtinen tekee mielellään jo miehistä kärpästä, mutta siitä on pesävahti Lankinen irti. Ja näin sitten Karra ehtii heiton alta takaisin, saman tien tapahtuu. Seuraavalla heitolla aivan vastaavasti, Parviainen ei ole sielläkään saanut tuota lyöntiin oikeutta, vaan syöttää väärään alla. Ja sitten syöttö tulee, Parviaisen pappu kameasti nousee kakkospuolelle. Heitto tulee kyllä kolmoselle, mutta Kari Hakkarainen, joukkueen kapteeni, mahan alus jalkoja täynnä, syöksyy kolmoselle. Ja näin on sitten kärki jo siellä. Edelleen hyvä tilanne Jymyllä, pystylyöjiä tulossa perään jälkeen. Ja Parviaisen seuraava kumura menee tuonne Lintusen eteen. Tämä ottaa kuitenkin pallon itselleen, pudottaa sen kentän pintaan. Ykkös-kolmos tilanteessa Arttu Tuukkanen tulee lyöntivuoroon. Joko naulataan kamppailussa tärkeitä niitä ja IPVn arkkuun menee ja tiedä, mutta hyvä on ote Jymyllä. Kolmen juoksun johtolukemissa ollaan ja Unto siinä valmistautuu jo omaan lyöntivuoronsa. Tuukkasen lyönti nousee korkeuksiin, Parviainen pysyy ykköspesällä ja Hakkarainenkaan ei kolmosviivan takaa vielä mitenkään liikahda. Laakso pudottaa kaikessa rauhassa, kun näkee, että miehet pysyvät vesillä. Tuukkasella on kaksi lyöntiä jäljellä, väärää ei ole alla. Kuolemia yksi taululla ja seuraavalla kopilla varmasti lähtee Parviainen kakkoselle. Näin tapahtuu, Tuukkanen irrottautuu myös sinitte ykköselle. Kytösalmi pudottaa tuon pallon, noudattaa siinä IPV:n pelinjohtaja Mikko Vitikaisen rohkeaa taktiikkaa, kun Unto tulee yleisön hurratessa lyöntivuoroon. Koko Kainuun, koko kansan Unto, peruskoulun opettaja, sormivaivainen, selkävaivainen mies, pesäpallojaoston puheenjohtaja, kaksinkertainen lyöjäkuningas ja tällä kaudella pudotuspeleissäkin on yli 30 lyötyä juoksua. Eilen Unto teki kolme ja nyt sitten olisi mahdollisuus siihen samaan. Ai ai, mitä tapahtuisikaan läpilyönnin seurauksena täällä Totkomossa, sitä voi vain arvailla. Ensimmäisellä merkkiöllä päällä Unto vetää kovaa kakkospuolelle ja pallo putoaa, mutta ei uskalla Hakkarainen lähteä. Siinä oli jo hyvän läpilyönnin ainekset. Lintunen rohkeasti syöksyi kuitenkin pallon eteen. Otti tuon pallon, pysäytti sen innolla millä hyvänsä seuraavaan Unton lyöntiin. Nyt valmistaudutaan, kun Holtinen viivittelee syötön antamisessa, heittelee Tapasen kanssa. Tapanen tulee kolmospesässä irti, Tuuva pitää tarkasti kakkosrajan, Lankinen pesää vieressä ja sieltä kovasti jo Parviainenkin kärkkyy. Merkki päällä, Unton lyönti kolmospuolelle, Kytösalmi hakee, heittää kotipesään, ei taida tulla juoksua, ei tule millään, mutta takapesät saadaan täyteen. Hyvä yritys Jymyltä, siinä nyt sitten kopilla saatiin edelleen kopittaa, saatiin tilanne jatkumaan. Seuraava syöttö, väärä otetaan pois, yksi lyönti Untolla jäljellä ja se kaikella varmuudella tuonne polttolinjan taakse, se menee kopi. Ja sen pudottaa kentän pintaan Vesa Mikkola. Olli Hartikainen, seuraava mies. Kaksi kuolemaa taululla ja edelleen Jymyllä hyvä henki päällä. 7-4 lukemista olisi hyvä tätä johtoa vielä repiä suuremmaksi. Ensimmäisellä merkki päällä Parviainen tulee kotiin. Mikkolalle menee tuo laakapallo käsiin. Heitto kotipesään, päättää kolmannen vuoroparin lukemissa 7-4. Kakkospuoli hyvä, noin. Kolmospuoli, sieltä kuuluu hyvä, lähtee kulmaan. Ja Pasi Tuula odottelee Olli Hartikaista ja ensimmäistä syöttöä. Neljänteen vuoropariin lähdetään Totkomossa. Jymy oli 1-4, tappiolla nousi 7-4 johtolukemiin. IPV-lyönnin aloittaa Pasi Tuuva, pääsee matalalla väärällä ykköselle ja Hartikainen tarjoilee jo seuraavaa syöttöä Lintusen makeille. Tämä heittää lyhyen kakkosrajaa, mutta Olli haparoi tuossa heitotilanteessa varman kuoleman paikassa. Ei saa palloa muuta kuin itselleen ja näin sitten Lintunen täyttää kakkospesän, täyttää myöskin seuraavalla lyönnillä ykkösen. Etupesät IPV:lle täyteen. Huoleton tilanne luonnollisesti, kun kaksi miestä on mailan varressa käynyt. 7-4 lukemat neljännen vuoroparin alussa ja lyöntivuoro on Pepe Laakso. Kolmas koppari kovan pakan edessä, Tuuva on kyllä nopea mies, se lähtee ensimmäisellä pompulla, hyvä pomppu, Hakkarainen hakee sitä, heittää kolmoselle, mutta taitaa heittää tulla liian myöhään, Pariisti näkyviin maatavasti, Karra Hakkarainen tappaa heittää kolmoselle ja Pasi Tuuva oli melkein kolmosmäsän kynnyksellä, kun mies pallon käteen sai, mutta niin Pariisti näkyviin ja sitten toisella pistää Laakso jälleen pompun ja nyt tulee kakkospuolelle pieni harhaheitto, mutta Tuukkanen varmistaa, ei onnistuta enää Lintusta tuhoamaan, mutta Laakso pääsee kuitenkin ykköselle myöskin heiton aikana, etupesä täynnä, tilanne jatkuu.
Pöppikuulema taululla Kari Tapanen lyöntivuorossa. Ja nyt sitten pomppuja on odotettavissa. Maaskee Kähkönen moottorina tuossa etukentällä. Harvikainen lautasen ääressä antaa ensimmäisen syötönsä matala. Vapaten pomppu laiton. Sillä joutuu palaamaan takaisin Lintunen kakkospesälle. Toisella lyönnillä on pakko tappaa aikaa. Nyt pojat rajat kiinni, ettei tule vahinkoja. Kolmospuolelle leveäksi menee Korhonen. Väistää. Päästää pallon viherille saakka. Ja näin sitten viimeisen varaan kaikki jää. Kova paikka on Tapasellakin. Pomppu on riskilyönti, jos se jää laittomaksi, niin sillä ei hyvää seuraa. Kova lyönti kolmospuolelle leveäksi menee toinen riski taululle. IPV kovan paikan edessä, kun Jymy on ottamassa kamppailun ohjaksia käteensä. Yleisön kannustamana mahtavasti elää täällä yleisön. Kyllä on upea seurata tällaista pesäpallovihdettä. Harvoin tällaista urheiluherkkua Suomessa saatika Kainuussa tarjotaan. Ja nyt sitä tänä päivänä nähdään. Sitä nähtiin jo eilen, mutta vielä paremmaksi on tämänpäiväinen peli muotoutumassa. Marko Kääkönen ykkösvaatikko keskellä kenttää, heittää Hartikaisen Ollille ja seuraavaksi Mikkola lyö edelleen etupesä täynnä. Hyvä lyönti kakkospuolelle, laiton ja sillä miehet eivät liiku mihinkään. Hakkarainen ottaa, palauttaa Parviaisen kautta. Syöttö matala Mikkolalle, Mikkola vetää keskelle kovaa ja edelleen pysyvät miehet kakkosella ja ykkösellä. IPV:n merkkipelikäynnillä parhaalla mahdollisella tavalla kohdallaan. Viimeinen matala syöttö Ollilta kakkospuolelle. Meneekö pussin pohjalle, Tuukonen hakee, heittää kakkoselle, kolmas risti. 3,5 vuoroparia on kamppailua pelattu, kun Jymy jälleen tuulettaa mahtavasti ja taululla lukemat 7-4. Olli Hartikainen, Jymyn ensimmäinen lyöjä neljännen vuoroparin tasoittavalla. Nyt pelataan sitä sisävuoroa, jonka Jymy vielä voi käyttää ennen kuin tauolle mennään. Kamppailun alku oli semmoista pitkää palloilua, tunti suunnittelun alusta on kulunut ja nyt sitten Olli lähtee pompulla, hyvällä pompulla ykköselle. Nopeasti on päättyneet kuitenkin tuo Jymyn johtoon siirtymisen jälkeen nuo seuraavat vuoroparit, mutta katsotaan mitenkä Olli pitkittää ja Jymy pitkittää, kun pääsee Olli ykköselle ja Epe tulee lyöntivuoroon, Holttisen syöttö Epeltä, hyvä varsi kakkospuolelle, kiire tulee Ollille, mutta syötön turvin mies kyntää sillä vakoa itselleen, tekee tilaa ja laivaa itsensä kakkoselle. Epeltä riskillä kakkospuolelle varsi lyönti, mutta se tepsii ja seuraavalla kovaa keskelle, Epe juoksee itse ykköselle, etupesät saadaan täyteen. Mahtava peli Jymyltä, kaiken kaikkiaan pojat ovat kyllä latautuneet tähän peliin sellaisella mielialalla, että ilmaiseksi ei Imatralle tänä päivänä mitään anneta. Eilinen tappio kirveltään, mutta se on jo pois pyyhittyä menneisyyttä, kun Timo Korhonen kova pomppu, kierteinen, vaikea Pertulle, heitto kolmoselle, mutta se on huono heitto. Siinä joutuu vähän Tapanen irrottautumaan ilmaan palloa tavoitellessaan. Olli syöksyy yleisön riemuisessa kolmoselle, Okkonen jatkaa ykköselle, Korhonen saa kärkilyöntipisteen, Korhonen kääntyy seuraavaksi lyömään kolmospuolelle, Holttisen korkea syöttö, näppi ykkösraja ja sillä pääsee ainakin Okkonen kakkoselle, vaikka Korhonen edelleen kotipesään itse jää. Takapesä täynnä, kuolemia ei ole. 7-4 lukemissa ollaan, neljännen vuoroparin tasoittavaa ja nyt sitten olisi mahdollisuus vielä iskeä noita johtojuoksuja lisää. Jymyn poikien pitää pitää kuitenkin mielessä se, että kamppailu pitää pelata loppuun saakka. Tämä totuus paljastui eilen ja nyt paljastuu sitten se totuus, että Unto Väisänen tulee purkamaan syntyvää ajolaista tilannetta. Vieläköstä kamppailusta Unto ei ole onnistunut. Saapa nähdä, osuuko Jyvä kohdalleen. Onneksi muilla Jymyn miehillä on mailla ollut oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Hartikaisen Olli herkkänä kolmosella, kun Holttinen narrailee. Okkonen kakkosella aivan tuossa pesän tuntumassa ja Korhonen tiivis ja itse ykköspesässä. Untolle ensimmäistä syöttöä ei vieläkään Holttinen alla. Anna heittelee siinä edelleen vasuurilla kolmosvahtina pelaavan Tapasen kanssa. Rajat on kiinni ja polttolinjan takana saattaisi Untolyynille olla tilaa. Ensimmäisenä tullaan näppi etukentälle, sillä tolpalla tulee Hartikainen kotiin. Mikkola hakee juoksu. 8-4 Unto Väisäsen ensimmäinen kotiutusjuoksu tähän kamppailuun. Korkeasta tolpasta Unto mistään kylmän viileästi näpin etukentälle. Mikkola hakee, mutta Olli on niin nopea mies, että häntä ei pysäytä tänään mikään. 8-4 Unto siirtää Jymyn johtoon ja näin Un tunnelma nousee. Seuraavalla kotiin Tuuva ottaa kakkospuolen lyönnin ja Okkonen kuolee. Tulee ensimmäinen risti, rohkea yritys Jymyltä. Ja nyt sitten Unto viimeinen lyöntikoppi ja haetaan toivottavasti sellainen. Saadaan Pertulle eteen tuo pallo ja Unto selvittäytyy ykköselle, Korhonen jää kakkoselle. Samaan syssyyn tuli tuo johtojuoksu taikka lisää tuohon johtoon. Ja nyt sitten vielä tuo kuolemakin yhden kuolleen tilanteessa. Peli kuitenkin jatkuu Kähkönen lyömässä. Vetää kovaa etumiesen Mikkolan räpylän alta. Perttu hakee, heittää kolmoselle. Perttu paikkaa tilanteen, jonka Mikkolalta jäi hyväksi käyttämättä. Make kuitenkin juoksee ykköselle, Unto kakkoselle. Etupesä täynnä kaksi kuolemaa taululla. Tärkeä kahdeksas juoksu Jymylle jo ennen tähän taukoa. Sirviö kovan paikan edessä seuraavaksi. Taksisesta väärästä miettää lyömättä Untoon irti pesästä. Ja nyt tulee Untosta Kärpänen. Ei voi mitään. Se on kolmas riisti taululle. Siinä Sirviö jätti lyömättä ja Unto oli pesästä
päästä irti. Holtinen heitti kolmoselle. 4 vuoroparia, Saadekan 4. 5. vuoroparin alku, tämä IPVn sisävuoro vielä katsotaan ennen kuin tauolle mennään. Nyt jos Jymy pystyy IPV pitämään nollista, niin hyvä on tauolle lähteä. 8-4 lukemiin joukkue on noussut sen jälkeen, kun oli kamppailussa 1-4 tappiolla. Yleisömeriissä kiertää edelleen ja komeasti nousee vuorollaan seisomaan ja ensimmäisenä lyö Holtisen Jukka. Kähkönen ei tuohon lyöntiin ehdi käsiksi, mutta Vuorinen kuitenkin paikkaa tilanteen ja Holtinen jää edelleen kotipesään ja mailla parteen. Mahtavasti huutaa yleisö ja Holtisella 2 lyöntiä jäljellä. Olli Rauta hermoinen lukkari pistää vaikean tolpan tuossa ja Holtisen lyönti jää tussuksi Parviaisen eteen kakkospuolelle. Holtisella on nyt sitten tekemistä Ollin kanssa. Eilen saattoi olla päinvastoin, mutta tänään on Ollin päivä. Sitäpä mihinkään viimeiselläkin vaikea tolppa. Holtinen vetää takakentälle, vetää rohkeasti ja sen lyönnin nyt sitten katsoo Jymyn takakenttä pitkäksi. Holtiselta ensin lyönti tuohon etukentälle ja sitten takakentälle ja miehen tie kariutuu. Tulee ensimmäinen risti taululle ja Kytötalmi joutuu lyömään tyhjään kenttään. Yksi kuolema taululla kaasta Jymy hakee ennen kuin tauolle mennään. Kytösalmen Riku, isä Ilpo, Vesispörssin johtaja. Saapa nähdä kuinka kauan vielä on, mutta on kuitenkin edelleen moninkertainen arvoottelu pelaaja. Ja nyt sitten pojasta polvi ei kun paranee. Eilen Riku pelasi mahtavasti. Tänään on kova paikka Ollin syöttöjen kanssa. Ensimmäinen syöttö vedetaan vääräksi. Se on oikea, se putoaa lautasen reunaan, mutta oikea kuin oikea. Ja kun Kytösalmi jättää lyömättä ja pallo pomppaa etukentälle, niin sitten katsotaan niin seuraavaa lyöntiä. Ensimmäinen on käytetty. Olli rauhoittaa tilanteen, kyykistyy jälleen kauppaan vaikeasti, nousee edelleen mahtavasti. Olli syöttö pysyy lautasella, Tirvion eteen tulee vaikea lyönti. Kytösalmi on vetää samanlaisen siivun kuin eilen silloin kamppailun ratkaisuvaiheessa, mutta tällä kertaa Tirvion vahingossa viisastuneena ei juokse palloa kopiksi, vaan ottaa varmuudella yhdestä pompusta kiinni. Juha Toropainena, vaihtaja jokeri tähän tilanteeseen. Nyt pitäisi Kytösalmen Riku saada kakkoselle ennen kuin muut lyöjät tulevat. Ja Toropainen joukkueen varalukkari, myöskin jokeri, lyö vasemmalta puolelta. Olli pitää kärkkyjään kurissa, ei anna Rikulle yhtään hengittämisen tilaa. Taksinen väärä jätetään lyömättä. Heitto ykköselle Kärpästä, siitä ei tule, vaikka Hilkulla oli. Nyt on väärä alla ja nyt on sitten vähän helpompi IPV vaihtaa syötöstä, voidaan mennä. Saapa nähdä, onnistuuko näppi kakkosrajaa, kiertää hyvin. Kähkönen hakee, heittää kakkoselle ja täpärä tilanne, mutta valkoinen laita nousee näkyviin. Ihan oikea tuomio, kakkostuomari näki tilanteen, selkä korjus hyvin. Se oli täpärä kisa, mutta kyllä siinä pesälle heittäytyi Kytösalmi aiemmin, kun pallo sinne saatiin. Toropainen juoksee saman aikaan itse ykköselle etupäässä täyteen lankiselta pomppuja, odotellaan, ne nousee. Hakkarainen hakee, heittää kolmoselle, Maronin kiinni ja toinen risti taululle. Näin katkeaa Riku Kytösalmen tie tässä neljännessä. Viidennessä vuoroparissa ja nyt sitten katsotaan vieläkö IPV pystyy pitkittämään kahden kuolleen tilanteessa. Lankinen hakee koppia, kynttilä kopiksi, nousee kolmospesään viereen Korhoselle tuo pallo. Sieltetään varmuudella pois ja näin kaksi miestä haavoittuu ja seuraavaksi Perttu joutuu lyömään tyhjään kenttään. Härkösen Perttu on näitä Jymyn kasvattaja, niin kuin moneen kertaan on jo todettu. Kovan paikan edessä, kun kotiyleisö ulvoo, katsoo Ollin tolppia ja niin katsoo Perttukin vetää pystymainalla. Kiertää Sirviön eteen tuo pallo ja se on vaikea pallo. Siinä Sirviö joutuu jälleen arvioimaan, juokseeko kiinni vai hakeeko yhdestä pompusta. Perttu pitää päänsä kylmänä niin kuin pitääkin. Haluaa pelata hyvän pelin täällä kotikatsomon entisen sellaisen edessä. Pääsee ykköselle, pistää rukkaset käteen ja Pati Tuuva tulee seuraavaksi lyömään. Olli heittelee, pitää edelleen siinä hyvää elämää lautasen ääressä. Tuuvalla syöttö, lyönti, mutta se on merkkaamaton ja kun Perttu näkee tuon tilanteen, että pallo viri takakentällä, niin hän jää jälkitilanteessakin ykköselle eikä lähde etenemään. Tuuvalla 2 lyöntiä jäljellä ja nyt pitäisi kuolema välttää korkea syöttö Ollilta ja nyt koppia haetaan sellainen, todennäköisesti saadaan. Se menee tuonne Vuorisen tontille, Vuorinen kurvaa juoksee pinoon, katsoo aurinkoa, katsoo palloa ja ottaa pallon kiinni. Haavoittuvat sekä Härkönen että Tuuva etupesille ja Markku Lintunen lyönti vuoroon. Pitää muistaa se, että IPV on jokerinsa käyttänyt, joten Lintusen jälkeen jäljellä lyöntivuorossa enää Laakso, Tapanen ja Mikkola. Näillä miehillä pitää jotain aikaiseksi saada ja se on tietysti Jymyä vastaan helpommin sanottu kuin tehty. Ollilta jälleen vaikeita syöttöjä, Lintunen lähtee pompulla yrittämään. Hyvää pomppuja, Hakkarainen heittää jälkitilanteesta ykköselle. Korhonen ottaa kyllä kylki edellä tuon pallon kiinni, mutta Lintunen sinne selvittäytyy. Syöksyy varmuuden vuoksi, IPV käyttää tilanteet, juoksee loppuun asti niin kuin pitääkin. Korkea tolppa Laakso. Laakson pomppuja laittamaksi, Olli eliminoi tuosta hyvän vaihtolyödin, nyt sitten korkealla syötellä, vaikealla syötellä pois. Lintunen joutuu palaamaan kakkospesältä takaisin ja seuraavalla Laakso vetää kolmospuolelle. Menee reilusti leveäksi ajantappolyöntiin mentäen, menee melkein tuonne jälkikatsomoihin saakka ja sinne sen myös annetaan mennä. Yksi lyönti jäljellä. Nyt on IPV:n pakko onnistua. Kopittaa ei passaa ja kuolema pitää välttää. Olli vaikea syöttö. Sillä lähtee mies ja nyt sitten kun Vuorinen hakee pallon, heittää kakkoselle, niin tauko koittaa. Jymy pelaa mahtavasti. On kiinni Suomen mestaruudessa. Oli tässä 1-4 tappioasemissa. Nousi 8-4 johtoon ja nyt on pelattu 4,5 vuoroparia. Mennään tauolle Jymyn 4 juoksun johtoasemassa lukemissa 8-4.
Nyt pelataan kolmatta, varmasti ratkaisevaa kamppailua, jota Sotkamon Jymy johtaa 8-4. Toivottavasti se on oppinut eilispäivästä sen, että mitään ei ole voitettu tauolla, mitään ei ole voitettu vielä edes 7 vuoroparin jälkeen, vaan kamppailu pitää pelata loppuun saakka. Nyt on taululla tuo sama, ehkä vähän vaarallinenkin 4 juoksun johtoasema. Pitääkö Jymyn kantti? Siihen saadaan vastaus tässä radiokajauksen ja osittain Radiomekan suorassa lähetyksessä. Tämä kamppailu on Jymyn joukkueelle kauden 35. sarjaottelu, 26 runkosarjan ottelua ja nyt 9 pudotuspeliä nostavat saldon siis 35. IPV selvisi loppuotteluun voittamalla kahdesti Vaasan ja voittamalla kahdesti Kankaanpään. Ja nyt sitten IPV-joukkueella on 2 kamppailua vähemmän. Tämä on kauden 33. kamppailu Imatran palloveikoille. Tauolla joukkueet eivät ole kokoonpanoja vaihtaneet muuten kuin, että IPV:n lyöntijärjestykseen on tehty yksi muutos. Perttu Härkönen jatkaa numerolla 7 ja Petri Lankinen 8. Nämä kakkospuolen polttajapelaajat nyt sitten ovat lyöntijärjestyksessä paikkaansa paistaneet. Sami Sirviö lyönnit aloittaa. Pelataan 5 vuoroparin tasoittavaa ja Sirviö jättää ensimmäisen syötön lyömättä. Se on väärä, Holtisen syöttö on matala ja se tuomitaan sellaiseksi. Näin pääsee Sirviö ilmaiseksi kentällä. Janne Vuorinen jatkaa tässä eteenpäin. Sami siivittämistä eteenpäin. Pomppu Räkänen kolmospuolelle. Sirviö juoksee kakkoselle, syöksyy, mutta syöksyy turhaan. Janne harhauttaa hidastetulla matalalla pompulla IPV:n etukentän. Jättää seuraavan syötön lyömättä. Se on väärä ja sitten toinen lyönti kakkospuolelle vaikea. Lankinen syöksyy kuitenkin uhrautuvasti tuohon palloon käsiksi. Vuorinen vähän kärkkyy kohti ykköspesää, mutta ei sitten irtaannut kuitenkaan. Sirviö menossa kiivasti kohti kolmosta ja näpillä vaihdetaan. Janne pistää ykkösrajaan. Heittoa ei tule muuta kuin ykköspesälle ja siihen kuolee Janne, kun Holtinen toimittaa pallon Mikkolalle, mutta Sirviö pääsee kolmoselle ja Vuorinen saa tuosta kärkilöintipisteen. Kärkeä nopea eteen jää pesälle jälleen sinne kotiutusta odottamaan. Sari Hakkaraisella hyvä paikka, 2 lyöntiä vaikka kokeilla ja sitten kolmannella tehdä omat ratkaisunsa. Allulla on merkkiviukka näkyvissä, tässä voisi olla vaikka yllätys kotiinoton paikka, mutta tuskin tässä ruvetaan vielä hätäilemään. Ensimmäisellä Karra vetää tuohon Mikkolan viereen, Mikkola kauhoa tyhjää, mutta Perttu varmistaa. Musta lippalakki on Härkösen pojalla edelleen. Nyt sitten kutreillaan ja hän palauttaa pallon suoraan Holtiselle, 2 lyöntiä Karralla jäljellä. Seuraavalla vedetään kovaa kakkospuolelle, maalyönti kilpistyy tällä kertaa Lankisen hanskaan ja silläkään ei vielä Hakkarainen ykköselle pääse. Näppi voisi olla Karran paras ase tässä tilanteessa, tietysti kieppari Tuuva tulee sitä hakemaan, jos sellainen lyödään, mutta koppi nousee komeasti polttolinjan taakse, ei ole liian pitkä jännyt. Sitten katsotaan, miten IPV toimii. Pallon otetaan koppina pois, Hakkarainen haavoittuu, mutta Sirviö jää edelleen tuonne kolmospesälle. Jorma Parviainen tässä kamppailussa tähän mennessä lyöty ja tuotu juoksua. Tärkeä mies Jymylle, sieppari, pelkäjän paikalla ulkokentällä, vetää väliin ja Sirviö tarkkaa kotiin, pallo menee Laaksolle. Laakso haparoi kiinni otossa, heittää suoraan kotipesään ja Holtinen tulee vastaan. Se on 9-4 juoksu Jymylle. Siinä kyllä Holtinen tuli hyvin palloa vastaan, mutta irtosi kotipesästä ja kun heitto jäi vajaksi, niin muuta vaihtoa ehtoa ei ollut. Merkkaamaton väliin Parviaisen lyönti kumurana takakentälle ja sillä juoksee Sirviö merkkaamattomalla kotiin. Näin ollaan lukemista 9-5 ja hyvin on alkanut Jymyn osalta peli myöskin tauon jälkeen. Ja muistakaa hyvät ihmiset radioiden ääressä, nyt on kentälle vapaa pääsy. Nyt saa tulla katsomaan ihan ilmaiseksi, kun Sotkamon Jymy taistelee Suomen mestaruudesta. Parviainen juoksi ykköselle ja Tuukkonen on jo lyömässä, vetäisi toisen tuonne takakentälle, mutta edelleen Parviainen. Se on hievattomassa tuossa ykköspesällä. Yksi lyönti Tuukkosella jäljellä, Holtinen pistää korkean vaikean tolpan ja siitä Tuukkonen lyö käsiin. Lyö Mikkolalle, nyt tulee 2 kuolemaa, nyt tulee vähän sellainen täystuhotilanne tästä. Atto Tuukkasen lyönti jää etumiehelle käsiin ja näin Tuuva toimittaa ensiksi pallon ykköselle, sitten vielä kakkoselle. Tuukkonen, Parviainen kuolevat, 5 vuoroparia, 9-4. Kuudes vuoropari alkaa. Tauon jälkeen IPVkin jatkaa numerolla 1. Markku Lintunen ensimmäisen näppisen löi yhdellä kädellä ykköspesää kohti, mutta ei uskaltanut irrottautua aina pesälle saakka. Seuraava lyönti matala syöttö Ollilta, pomppu nousee komeasti, Lintunen lähtee ykköselle, Hakkarainen hakee, mutta niin myöhään saa pallon hankkansa, että ei ehdi siinä tuhoamaan. Joukkueen kapteeni, joukkueen kakkoskoppari ykkösellä ja Laakson Pepe vaihtamassa niissä eteenpäin. Nyt on IPVn pakko rynnistää, Jymy johtaa 5 juoksulla kamppailua, 9-4 lukemista ollaan, kun 5 vuoroparia on Sotkamossa pelattu. Ja edelleen siis portit auki, Jymyn taistelua Suomen mestaruudessa kannattaa tulla katsomaan. Ensimmäinen pomppu Laaksolta, hyvä, Korhonen heittää vielä kakkoselle, Tuukkonen varmistaa, kun Hakkarainen ei kiinni. Jälkitilanteessa Laakson juoksee ykköselle, etupesä täyteen.
erittäin hyvin pelaa IPV:n kärkissä ja on tauolla ladannut itsensä siihen kuntoon, että vielä taistellaan Suomen mestaruudessa, mitä ei jymynä ilmaiseksi anneta. Hartikainen heitto ja sitten syöttö. Kakkospuolelle nousee, hyvin nousee Tapasen pomppu ja kiirettä ei ole. Lintusella mies ehtii katsoa kaikessa rauhassa taakseen, kun juoksee kolmoselle. Hyvin kulkee IPV:n kärki. Lintunen siellä nyt sitten imatralaiset toiveet on nostettaa jo kolmosella. Laakso levittää ykkösellä käsi, ei tiedä merkkiä Tapasen seuraavalla lyönnillä. Mennään näppi keskelle kenttää, Hartikainen hakee sitä, mutta niin kauaksi tuo pallo vierii, että ainoastaan siinä takapesä täyttyy, eikä sen kummempia kuoleman yritystä kakkoselle ei aikaiseksi saatu. Tapasella yksilönti jäljellä tähän mennessä. Kolmos lyöjä vaihtajasta kielisti on hommansa hoitanut komeasti kotiin. Ja nyt sitten katsotaan vieläkö viimeisellä siirrellään miehiä vai pistetäänkö reilusti koppia. Olli heittää, ei heitä vielä vaan katsoa tuonne taivaalle. Hämäysliikkeen jälkeen heittää sitten Parviaiselle tuon pallon. Sillä nyt sitten vähän hermostutetaan IPV-joukkuetta. Vitikainen saattaisi pistää rohkeasti vaikka merkin päälle. Tapasen lyönti menee kakkospuolelle, menee Tuukkaselle. Tämä ottaa pallon pois, kun mies irtoaa, tulee koppi ja tuleeko vielä kotipesään kuolemaan Ollille pallon käsiin. Ei saada kuolemaan, mutta haavaa kuitenkin Lintusesta. Liian rohkeasti IPV hakee siinä kavennusjuoksua. Tapasen lyönti menee Tuukkaselle käsiin. Se oli kyllä ihan hyvä painuva, mutta Tuukkanen pelasi juuri oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Ja näin sitten Tapanen päätään pudistellen toteaa, että Lintunen haavoittui kotiin ja minä itse ykköselle. Pesälle jää kuitenkin numero 2. Kakkospesälle Pertti Laakso ja hänen tehtävänä seurata ensimmäistä Vesa Mikkolan lyöntiä, joka menee tuonne juoksuradalle. Se otetaan reilusti laittomasti, kun se sellainen kerta tyrkyllä on. Kaksi lyöntiä on Mikkolalla jäljellä ja yleisö elää mahtavasti edelleen mukana. Kyllä on upea temppi täällä nyt sitten, kun Jymy taistelee Suomen mestaruudesta. Eilinen pesäpallotapahtuma siitä huolimatta, että IPV-kamppailu voitti oli erinomainen. Ja tänään pannaan vielä paremmaksi. Näppi kiertää ykkösvajasta ulos. Kähkönen hakee sitä lyhyen lyönnin etukentältä. Merkki oli päällä. Mikkola lyönti menee hukkaan ja viimeisen varaan kaikki jää. Oli vaikea syöttö Makelle käsin. Lyönti heitto ykköselle ja toinen riitti taululle. Ei se ole toinen, vaan se on ensimmäinen, mutta tärkeästi kuitenkin saadaan Mikkolakin pois. Olli Kyppi jälleen korkealla syötöllä Mikkolan Kähköselle ja sitten heitto Korroselle ja näin riitti taululle. Polttisen Jukka kovaa kolmas rajaan. Liekki nousee kuitenkin pallo ja menee leveäksi. Sirvi, joka tuo tilanteen vuorelle varmistaa ja siinä ei pääse vahinkoa tulemaan. Uutta palloa odotellaan. Hartikainen kaikessa rauhassa kävelee lautasen ääreen, sitten pistää vähän kosluihin vipinää. Kakkosella on edelleen Laakso, muut pesät ovat tyhjinä. Holttinen lyö vasemmalta puolelta ja kovan paikan edessä on Holttisen Jukka. Kova lyönti keskelle kenttää, Kähkösen Tuukkasen välissä menee aina Okkoselle saakka ja sillä saadaan ne tupesät täyteen. IPV edelleen pelissä mukana, yksi kuolema taululla. Kytösolmen Riku, eilispäivän sankari, tulee nyt sitten lyönti vuoroon. Laakso näyttää edelleen tuolla kakkosella, että merkistäälle tietoakaan. Heitto Ollin toimesta kolmoselle ja sitten Kähkösen kautta pyöräytykset ja kotipesään. Ollille syöttö, Ollin syöttö ja Rikulle näppi jää Mäkelle. Mäke heittää kolmoselle ja risti näkyviin. Korhonen, Vuorinen pelyttää tuolta pesästä ja näin Laakso tuhoutuu. Tulee toinen kuolema taululle ja Jymy pelaa semmoista tappotahtia, että nyt sitten näyttää niin hyvältä, että tässä tulee ihan vesi kielelle. Kytösalainen seuraava lyönti menee Tuukkaselle ja sillä ei pääse mies ykköselle äskeisessä tilanteessa Holttinen. Juoksi kuitenkin Kakkoselle, joten kyllähän siellä yksi kärki eteen ja IPV:llä on, mutta kahden kuolleen tilanteessa Ollin tolppa on Rikulle myrkkyä. Mies pistää siitä korkean koppilyönnin, pysyy ruudusta, pysyy aivan juuri ja juuri tuossa kakkospesän edessä, kun Hakkarainen ottaa tuon kopin varmuudella pois, ettei pääsetä turhia etenijöitä kentälle, mitäs niistä. Sitten jää ainoastaan Holttinen menossa kiivasti kohti kolmosta, lähtee rohkeasti Pertun pompulla. Hakkarainen hakee, heittää vielä kolmoselle, kiire tulee Jukalle, mutta sen verran huono on tuo Hakkaraisen heitto, että sitä ei Korhonen kiinni saa. Ja vaikka olisi kiinnikin saanut, niin eipä sitä kuolemaa olisi aikaiseksi saatu. Vuorinen varmistaa tilanteen, vahinkoa ei pääse syntymään, mutta Perttu onnistuu kärkilyönnissään yhden merkinnän jälleen omaan sarakkeeseen, sillä aikaa Jymyn takakenttä. Ja etukenttä ja koko ulkopelin joukkue vetäytyy omille paikoilleen. Olli narrailee, siinä ei aiokaan syöttää, pitkittää ja samalla hermostuttaa IPV-joukkuetta. Perkun jälkeen IPV:llä on enää jäljellä jokerin ja kaksi lyöjää, kaksi kuolemaa taululla. Sieltä pitäisi Holttinen kotiin saada. Seuraavalla Perkun lyönnillä pallo nousee taivaalle, menee reilusti kopiksi. Jymy tietää, mihinkä pallo tulee. Kähkönen ottaa sen pois, heittää Korhoselle ja näin Perttu haavoittuu. Kaksi lyöjää jäljellä. IPV oli vaihtanut tuon Härkösen numeroksi 7, Lankinen on 8 ja Tuuva 9, mutta tähän väliin jokeri Juha Toropainen. Hänen lyöntinsä takakentälle koppareiden väliin, sinnehän se suuntautuu ja se menee niin pitkästi aina tulostaa luo kohti, että se on takalaiton. Kirjava paita on Toropaisen Juhalla päällään. Mies taisteli pitkään Holttisen kanssa pudotuspelien kynnyksellä tuossa IPV-lukkarin paikasta. Nyt sitten Holttinen on kuitenkin tuon paikan itselleen
lunastanut ja Toropaiselle toinen syöttö. Vaikea ja jää tuohon etukentän tussuksi. Sen hakee Hartikainen itse siinä. Ei Toropainen lähde edes ykköselle yrittämään, vaikka pieni sauma ehkä olisi ollutkin. Vitikaisen piukka näkyvissä 6-7 väriä. Punaista, vihreätä, sinistä, valkoista, keltaista, musta ja toinen valkoinen. Viimeinen syöttö Toropaiselle. Olli kypsyttämässä jälleen. Toropaista korkea syöttö. Jää kotipesään. Siihen tulee Ollille jälleen maalosuoritus. Siihen kysähtyy Toropaisen tie. Kolmas risti taululle. Unto käy antamassa Onnille, Ollille onnen toivotukset. Ja näin on pelattu kamppailusta 5,5 vuoroparia lukemista 9-4. Nopeasti Sotkamoon takaisin. Nyt hurraa yleisö kotiyleisön suosikille Olli Hartikaiselle. Virkaveli Jukka Holtinen tällä hetkellä television haastattelussa. Siinä on nyt Jukalla kova paikka, kun pitäisi Ollin ohitse päästä sekä Lautasen toisella että sitten lyöntipuolella. 9-4. Voi, mitä tässä uskaltaisi luvata. Ei uskalleta mitään. Katsotaan vielä loppuun saakka. Sellainen hurmos on kuitenkin tällä hetkellä Sotkamossa, että nyt ei hevillä periksi IPV:n joukkueelle anneta. Mahtava ryhmä tämä imatralaisjoukkue on. Se on kesän vaikeuksien jälkeen noussut ennakon suosikin lailla taistelemaan Suomen mestaruudesta, ja se tekee yhdessä Sotkamon Jymyn ja tämän 4-5000 kannattajakunnan silmien edessä maailman parasta pesäpallovihdettä. Eilinen tapahtuma oli hieno ja tänään päästään varmasti samaan. Ja ai, mitä täällä sitten tapahtukaa, jos Jymy tämän kamppailun itselleen kotiin hoitaa. Tauko venyy ja Olli tuosta venyttelee nyt sitten Lautasen vieressä. Hänellä on tällä kertaa mailla kädessä ja Holtinen on vapautunut tuossa televisiohaastattelussa ja hänen aikeet mennä työttämään Lautasen ääreen ovat jälleen kovat. Katsoo siinä vähän Ollia, Ollilla jälleen kädet vähän niin kuin väärinpäin, niin omaa lyöntitekniikkaa ajattelisi. Korkea syöttö Holtiselta ja Olli pistää siitä pompun, saa kyllä mailalla palloon osuman, mutta tällä kertaa se lyönti vähän epäonnistui ja se on kaiken lisäksi laiton. Kameramies palauttaa pallon sitten Holtiselle. Tämä kävelee Lautasen ääreen, kyykistyy jälleen torppaan. Tällä kertaa syöttö on väärä, siirretään lyömättä ja sillä pääsee nopea kärki. Jymyn kakkoskärki Olli Hartikainen kentälle. IPV hermoilee nyt sitten tuossa heitossa, jolla kysytään syöttölupaa ykköspesältä. Eero Okkonen tulee tästä eteenpäin jatkamaan. Lyö kovaa keskelle kakkospuolelle. Perttu hakee, nyt tulee Ollille kiire, mutta onko Lankinen pesässä? Ei ole pesässä. Varma kuolema jää IPV:ltä tuossa ottamatta, kun Lankinen pelaa pesässä. Irti, Perttu ottaa pallon kiinni, mutta kenelle heität, kun kakkostuomari ei palloa ota kiinni. Etupesä täynnä ja Olli menossa kiivaasti jo kohti kolmosta. Korhonen jättää väärän lyömättä. Olli palailee puolivälissä takaisin. Holtinen hitti niin väärän, että ei pystynyt sitten palloa enää kolmoselle toimittamaan. Epe on rauhassa ykkösellä, sitten tulee pallo tuohon ykköselle ja nyt tehdäänkö Epeestä kärpänen? Eipä tehdä, Epe ehtii pesään, vaikka Kari Tapanen siihen syöksyy takaa vähän varkain. Holtinen heitti terävästi, mutta tällä kertaa kuolema jäi saamatta. Kuolemien taululla nolla, pelataan kuudennen vuoroparin tasoittavaa. Hartikainen kakkosella kärkkyy edelleen kovasti ja rohkeasti heittää Holtinen Lankiselle. Lankinen vieläkään pesässä ja kiinni oli ottamista tuossakin korkeassa heitossa. Olli joutuu kuitenkin juoksemaan, joutuu varmuuden vuoksi pitämään huolta siitä, että kärpästä ei tule. Korhonen odottelee syöttää, Epe on rauhassa ykköselle ja vielä kertaalle heittää Holtinen kakkoselle, mutta entistä enempi nuo heitot suuntautuvat pesän ohitse. Lankinen vaikeuksissa, sitten tulee Korhosen pomppu, se on laite, niin sillä palailee Olli takaisin kakkospesälle. Nyt pitää toisella lyönnillä rauhoittaa tilanne, pitää vetää jonnekin niin kauaksi, että miehet ehtivät rauhassa palailla takaisin pesille. Sitähän se menee juoksuradalle kolmas puolelle leveäksi laittomaksi ja sen annetaan sinne mennä. Yksi lyönti Korhosen timpalla jäljellä, kova paikka. Nyt ei ole sitten oikeastaan järkevää kuolemia tehdä. Vedetään kovaa. Kakkospuolelle Perttu hakee, heittää kolmoselle ja tekee nyt sitten sinne sen kuoleman, mitä äsken ei saatu. Ja näin Ollin tie tyrehtyy. Epe juoksee kuitenkin kakkoselle maalyönti. Ei tällä kertaa Timolta aivan täysin kohdalleen onnistunut, mutta etupesät on kuitenkin edelleen täynnä. Makee seuraavaksi lyöntivuoroa, jättää väärän lyömättä. Syöttö on matala, Holtinen vähän protestoi sinne. Päätuomari tietovalvoja Hännisen kanssa seuraavalla. Make vetää kovaa keskelle ja ehtiikö tuohon Laakso kopiksi? Kyllä hakee pallon pois. Siinä oli hyvä yritys kyllä Makelta vetää tuonne koppareiden eteen, mutta hivenen liian paljon pallo ilmaa alle sai. Seuraavalla Korhonen nostaa myöskin kopin ja nyt näyttäisi pallo putoavan väliin, vai ehtiikö siihen Laakso? Kyllä pallo putoaa väliin ja Korhonen juoksee kakkoselle, kääkönen ykköselle etupesä täyteen, joten kyllähän tästä tilannetta on ihan hyvä jatkaa. Mitenkö sitten onnistuu viikolla kotiutunut varusmies Sami Sirviö tässä vaihtolyöntitilanteessa? Korhonen menossa kohti kolmosta, Kähkönen seisoo ykköspesän vieressä. Holtinen heittelee, Mikkola on siinä keskellä, Primus moottori. Ja sitten Holtisen taktinen väärä otetaan pois. Ei osu nyt IPV-lukkarilla taktinenkaan kohdalle. Sirviön varsi jää kotipesään. Siinä hadettiin hidastettua kyllä ykkösrajaa, mutta tällä kertaa osuma ei ollut riittävä. Seuraavaksi tapetaan aikaa Pertulle maalyönti. Yhdestä pompusta ottaa Arkonen tuon pallon kiinni. Ja viimeisen varaan kaikki jää. Sirviö kovaa keskelle. Se olisi kai para ase. Menee tuonne Härköselle. Härkönen toimittaa pallon kolmoselle ja sinne tyrehtyy Timo Korhosen tie.
Nyt näyttää tuo kakkos kolmos taivaalle muodostuvan jymylle kaikkein vaativammaksi. Harkonen pelaa hyvin, hakee tuolta takaa etumiesten ohi suunnattavat lyönnit. Unto ottaa taktisen väärän pois, etupesät on täynnä. Kolttinen on kovan paikan edessä Unton kanssa, kovasti kärkkyy tuolta kakkoselta Make. Nyt taitaa tulla Kärpänen, koittaako sitä Lankinen. Saapa nähdä jälkitilanteesta, nouseeko risti. Valkoista laikkaa näyttää vielä kakkosvalvoja. Kiire oli tuossa tilanteessa Makella, mutta ehti kuin ehtikin heitonalta pesään, niin nyt on samanlainen tilanne. Vieläkin Holttinen heittelee, vaikka vähän Lankisen kanssa vaikeuksia on ollut heittojen kiinni otossa. Untolla kolme lyyntiä edelleen käyttämättä. Sami on aukaissut tuon ykkösrajan, että sinne Unto saa tintata. Sitten kova keskipomppu, Make lähtee kolmoselle ja ehtii vaivattomasti, syöksyy varmuuden vuoksi, mutta kyseessä kauho on tyhjää. Kolmannesta pompusta on palloa vaikea saada kiinni, kun se kierteisenä pomppii minne sattuu. Ykköskolmos tilanne, Unto vaihtaa hyvin tässä vaiheessa. Ja nyt ollaan sitten synnyttelemässä jo ajalla se tilannetta, vai pannaanko saman tien Unton lyynnillä mies kotiin. Kähkönen kolmosella, Silviö ykkösellä, ensimmäisellä tulee toisella lyynnillä mies kotiin. Pomppu kolmosrajasta menee katsomaan, kymmenes juoksu, Unto Väisänen siirtää jälleen yhden miehen kotiin. Ja pallo menee katsomaan, mutta varmuuden vuoksi nyt ei sitten enempää miehiä lähe. Unto näyttää vielä merkkiä tuolta Silviölle, nyt tulee kiire, tulee heitto kolmospesään, ei tule riittävän ajoissa. Unton lyönnillä yksi mies kotiin ja takapesän täyteen, nyt eletään pelin ratkaisuvaiheita. Se saattoi olla sellainen niitti, että IPV ei siitä enää toivu. Unton pomppu toisella rohkeasti, Allu ottaa Marko Kähkösen kotiin ja Unto pistää kolmosrajasta pallon pompulla katsomaan. Näin ollaan lukemissa 10-4. Unton toinen lyöty juoksu tässä kamppailussa, Kähkönen tulee kotiin. Nyt on rauha, nyt on rauha maassa, nyt on kaksi kuolemaa taululla ja nyt on varaa sitten kokeilla. Vuorinen lyömään, kun takapesä täynnä sopeja, Sirviö kolmosella, Unto kakkosella ja Janne itse edelleen kaksi lyöntiä lyömättä tuossa kotipesässä. Holttinen kävelee antamaan toista, syöttää merkkiölle päälle ja Janne vetää kakkospuolelle. Ei uskalla lähteä, kun näkee, että Lankinen ottaa kakkospesää pienestä yhdestä pompusta tuon lyönnin kiinni. Ja nyt sitten Janne pitäisi vaan pesälle päästä, että ajolaista saataisiin. Kaiken varmuuden vuoksi koppi takakentälle, sitä tulee vastaan Lintunen. Hän pudottaa pallon, syntyy ajolaista tilanne ja eilispäivänä Kunnarin tuolta takakentältä lyönyt Kari Hakkarainen tulee seuraavaksi lyöntivuoroon. Vuorinen katsotaan kuitenkin, että hän haavoittui tuo Lintusen pudotus, ei ollut tyyli puhdas. Vuorinen ei kentälle päässyt, mutta Sirvi on kolmosella, Väisänen kaksosella. 10-4 lukemissa ollaan, pelataan kuudennen vuoroparin tasoittavaa kahden kuolleen tilanteessa. Karra kun ottaa vielä Samin kotiin, niin hyvä on peli ja jatkaa. Nyt on kuuden juoksu johtoasemassa, oli tauolla 4 ja sitä johtoa on tullut koko ajan lisää. Hakkaraisen kumura väliin, ei uskalla Sirviä tarkata. Ja nyt sitten Lintunen saa kuin saakin tuon pallon yhdestä pompusta kiinni, vaikka siinä pallo hyppysissä kertaalleen uudelleenkin ponna. Ei ollut merkattu lentiä, Sirviö ei uskaltanut lähteä, hyvä niin, Lintunen olisi ehkä heitollaan onnistunut miehen tuhoamaan. Seuraavalla kerralla vetää Mikkola räpylään ja tämä kauhaisee rohkeasti pallon. Kauhaisee tuosta polttolinjalta omalta paikaltaan kiinni. Viimeinen lyönti Karralla ja nyt pitäisi sitten välttää tuo kuolema, niin saataisiin vuoro jatkumaan. Korkea kynttilä koppi Kari Hakkaraiselta. Ei mene tuohon polttolinjalle Mikkolalle, Mikkola pudottaa pallon. Nyt ei ole epäselvyyttä siitä, oliko tuo taksinen vai ei. Syntyy ajolassa tilanne, Sami Sirviö nopea mies. Yksi maana maailman nopeimmista pesäpalloilijoista, kolmosella Unto Väisänen tykkilyy ja kakkosella Kari Hakkarainen ykkösellä ja nyt odotellaan 11 juoksua. Ensimmäisellä merkkiölle päälle ja Parviesen lyönti nousee jälleen tyypillisesti Jomin ensimmäisten lyöntien tapaan tuonne takakentälle. Se on reilusti pitkä ja näin päättää ja näyttää myös takarajalla toimiva tuomari Esko Korhonen. Holttinen lautasen ääreen. Toista syöttöä odotellaan ja nyt sitten vielä kädelle merkki päällä ainakaan se aavistuslähtö, koska väärätettiin pois. Seuraavalla tullaan ilmeisesti kotiin. Sirviö kuitenkin pysyy kolmosviiva takana, kun näkee, että Mikkolalle menee tuo maalyönti. Viimeisen varaan kaikki jää. Unto näyttää kakkospesällä, että merkistäjälle tietoa, mutta viimeisellä syötöllä on pakko mennä. Saapa nähdä, mitä Jymy tekee. Otetaanko näpillä mies kotiin. Kolmas puolelle meneekö väliin? Esikö laukko kopiksi? Kyllä saa tuon pallon pois. Ja näin kun se oli viimeinen lyönti ja Unto jäi kakkoselle, siitä tulee myöskin kolmas kuolema. On pelattu 6 vuoroparia lukemissa 10-4. Kuudennen laatanut aloittaa numero 8. Aikalisän paikka, Imatran pelinjohtaja Mikko Vitikainen vai Aulis Väisänen Sotkamosta, kumpi tuon aikalisän otti, sillä ei väliä kuitenkin. Ensimmäinen puoli minuuttia on siitä jo käytetty ja pikkuhiljaa päästään sitten 7. vuoroparin alkuun. Kamppailusta on Sotkamosta pelattu tällä hetkellä 2/3, 66% varsinaisesta peliajasta on takanapäin. 1/3 vielä edessä, se on se kaikkein vaikein. Nyt kysytään Jymyn kanssa ja pitääkö se loppuun saakka. Eilisessä pelissä 9-5 lukemissa IPV tuli tasoihin, meni ohitse ja voitti kamppailun. Nyt ollaan 10-4 lukemissa. Eli melkein samanlaisessa tilanteessa 6 juoksua on tuo kaula, pitääkö se, siihen pitää vielä muutama tikki saada, että IPV ei takaa tule.
Nyt katsotaan tuo IPV:n kantti. Joukkue hävisi tänä päivänä Hutunkeiton ja se joutuu ensimmäisenä aina näihin vuoroihin sisälle. Numero 8 Petri Lankinen tauon jälkeen. Ensimmäisen kerran lyöntivuorossa, koska hän nyt sitten edellisessä vuoroparissa ei ehtinyt mailan varressa käydä. Ja Perttu Harkosen kanssa oli lyöntijärjestössä paikkaa vaihdettu. Ollin korkea tolppa nousee jälleen komeasti. Lankinen ei pysty sitten vetämään kuin kopin tuonne takakentälle. Eikä oikeastaan muuta tässä tilanteessa haluakaan vaan haavoittaa itsensä, kun Sirviö ottaa tuon lyönnin kopiksi. Pasi Tuuva, nuori sieppari, vähän tuollainen Marko Kähkösen tyyppinen pelaaja, joka tällä kaudella on lunastanut paikkansa joukkueensa avaus yhdeksikössä. Hyvä pelaaja, josta varmasti kuullaan lähivuosina vielä paljon hyvää lisää. Olli pistää maata vielä syöttö ja Tuuvan lyönti jää kakkospuolelle. Ollilla on sellainen vire, jota nyt sitten eilen vähän haikaisiin. Eilenkään Olli ei huonosti pelannut, mutta tämä on sitä parasta Ollia. Edelleen syöttö nousee vaikeana. Tuuvan lyönti on tällä kertaa kuitenkin hyvä tuonne kakkospuolelle kierteinen. Tuukkasen taakse menee Okkoselle ja sillä kylmähermoisesti Tuuva tehtävänsä hoitaa, pääsee ykköselle ja ottaa sitten esiin seuraavaksi lyönti vuoroon Markku Lintusen. Numerolla 1 nyt sitten haetaan tuolta ratkaisua ja nyt sitten ensimmäinen lyönti menee kolmospuolelle, menee leveäksi ja sen lyönnin aikana ehditään tuo mies palauttamaan takaisin ykköselle, eli Pasi Tuuva palailee Lintusen laittoman lyönnin alta. Tarkistetaan vielä tuo alemman loppusarjan tulos, onko se lopputulos. Teille lopputulos, eli Kitee johtaa Muhosta vastaan 11-3, joten Kitee on edelleen sarjapaikassa kiinni, kun Lintunen joutuu jättää lyömättä taksisesta määrästä. Olli ottaa miehen irti, heittää kakkoselle ja mahtavasti kuolema. Kotipesään, ykköspesään ehtii kuitenkin Lintunen, mutta Olli heitti niin pahan väärän, että Lintunen ei pystynyt sitä lyömään. Tuuva meni, kun merkissä oli käsky päällä, ja näin tuli ensimmäinen riitsi taululle. Lintunen ykkösellä jälleen taksinen väärä Ollilta, mutta tällä kertaa Laakso jättää sen lyömättä ja Lintunen pysyy pesässä. Nyt on väärä alla ja sitten pompulla vaihdetaan. Hyvin nousee ruutuun osuun ja tällä kertaa jätetään tuo heitto kakkoselle suorittamatta. Korhonen ottaa pallon kiinni ja sitten hyvin löytää Laakso tilaa tuolta Vuorisen Korhosen välistä. Kun saatteli ensiksi Lintusen kakkoselle, niin meni sitten vielä itse ykköselle yksi kuolemaan IPV:llä ja tapaa sen pomppuja IPV tarvitsee, jotta se onnistuu vielä tästä 7 vuoroparia pitkittämään. Kaksi kuolemaa, niitä kaipaa Jymy. Ja ensimmäisellä varmastikin tapahtuu lyynnillä vaihdetaan, kunhan Hartikainen maltaa tuon syöttössä antaa. Kääkösen kanssa heittelyä ja sitten syöttö nousee komeasti pomppu, mutta se on laiton. Se ei tällä kertaa osu ensimmäistä kertaa sinne, minne pitäisi. Toinen lyönti on ajantappolyönti, reilusti takaa laittomaksi sinne Tapanen lyöntinsä suuntaa. Ja pitää huolen siitä, että Lintunen ehtii palata tuonne kakkoselle takaisin. Laakso ykköselle ja viimeinen lyönti Tapasella. Nyt sitten katsotaan vieläkö kantti pitää. Nyt ei passaa tätä kentällistä kopittaa. Olin syyttä on väärä. Otetaan pois. Sitä ei ollut kuitenkaan alla. Ja sitten pomppu kakkospuolelle. Hyvä. Karatei kakkoselle kuolema. Ja onnistuu. Tehtävässään ottaa pomppu kiinni. Syöksyy Laakson edellä pesään. Kolmoselle Lintunen juoksee ja ykköselle Tapanen. Oli niin hyvä pomppu, mutta Karrelle pallon käsiin. Niin syöksyminen kakkoselle pallon räpylässä. Näin päättyy Laakson tie. Ykkös-kolmas tilanne. Olli Hartikainen kotipesässä ja Timo Korhonen tuolla tulkitsee, tilkkii tuon rajan. Ensimmäinen lyönti Mikkolalla nousee korkeuksiin. Ollin syöttöjen kanssa on imatralaispelaajilla nyt vaikeuksia. Niitä on vaikeaa humoroita heittää, kun kopin kanssakin on ongelmia yllin kyllin. Sirviö kiinniotto, palautusheitto Vuorisen Korhosen kautta kotipesään ja kovasti kärkyy tuosta Tapanen kohti katkutta. IPV haluaa takapesä täyteen, korkea syöttö edelleen ja nyt vasta kun koppi nousee Mikkoa mailasta, niin Tapanen irrottautuu pesälle. Sirviö katsoo, että Okkonen ottaa pallon kiinni. Se on koppilyönti ja kaksi miestä haavoitetaan, joten nyt kun lyöjät alkavat käydä vähin, niin IPVn tilanteet näiden miesten kohdalla paineiden, kun entisestään nousee. Holttinen tulee seuraavaksi lyömään. Lintunen nopea eveniä kolmosella. Ja vaikka IPV tässä yhden juoksun saa, niin sille ei ole niin vaarallista. Vaikka läpilöitikin tulisi, niin se olisi kaksi juoksua, mutta toki sitä Jymy ei ilmaiseksi anna. Ensimmäinen puhkaisu kolmospuolelle ei ollut ollenkaan hattumpi. Korhonen otti sen kuitenkin kiinni ja Holttinen pysyy kotipesässä samoin Lintunen kolmosella. Pakkotilannetta ei ole vielä ja siksi Holttinen kokeilee. Hartikaisella on jonkinlainen aavistus siitä, että merkki saattaisi jopa olla päällä. Yksi häväysliike ja heitto Parviaiselle, sitten päästään uusien syöttöaikeiden pariin. Nyt pistää Holttinen näpillä sitten itsensä ykköselle, vai pistääkö Parviainen hakee heittää pesälle? Ja kyllä siihen Holttinen ehtii syöksyn turvin, kun Parviainen syöntiä on hyvin hakemassa. Heitto tulee terävästi, mutta tällä kertaa Holttinen nopeampi mies. Syöksyy ykköselle, ei tarvitse vieläkään rukkasia, kova painen ja kova kätinen on tämä hujukka Holttinen. Se tarkoittaa muutakin kuin sitä, että heitot lähtevät terävästi. Hartikainen näyttää miehille oikeaa ulkopelipaikkaa. Kytösolmi lyö, mutta korkeuksiin nousee. Vaikea kiertää tuonne kolmas kulmaa, mutta menee onneksi leveäksi. Tippuu joukkuradalla ja pituuttakin siinä on ihan liikaa. Sillä lyönnillä ei vaihdettu sen paremmin Holtista kakkoselle kuin Lintusta tuolta kolmoselta kotiin. Kytösalmen jälkeen IPV:llä yksi lyöjä jokeri siihen väliin. Siinä ovat joukkueen mahdollisuudet. Kaksi kuulemaa on taululla, joten tässä ei passaa nyt sitten
tärkeää tätä kuviota ollut näyttää miehille, että miten toimitaan koppitilanteessa. Se nähdään, jos Kytösalmi tuon kopin nostaa. Näpillä lähtee tilannetta rakentamaan. Hyvin kiertää kakkosrajaa vastustamaton näppi Kytösalmilla. Edelleen homma hyvin hanskassa. Holtinen juoksee kakkoselle, Kytösalmi ykköselle. Lintunen on kolmosella, syntyy ajolähtötilanne. Ja Perttu on nyt sitten se mies, johon Imatra katsoo, viimeinen mies. Ei oteta jokeria tähän tilanteeseen kahden kuoleen painaessa päällä, vaan Perttua kannustaa nyt sitten vanha kotiyleisö ensimmäisenä merkille päällä. Vaikea löyti kakkospuolelle, mutta menee kopiksi. Okkonen hakee kakkoskulmasta, hakee varmasti tuon pallon. Ei ollenkaan hattumpi löyti Pertulta, mutta tällä kertaa se leijaili liikaa. Ja nyt sitten kahden lyönnin parasta IPVn kavennusyritykset ovat. Jos ei tästä tule juoksuja, niin sitten loppuu lyöjä. Jotakin on pakko yrittää. Onko toisella jo merkki päällä, pitääkö Pitikainen rohkeasti tähän saumaan miehen kotiin vai katsotaanko sitten viimeisen varaan. Olli rauhoittelee tilannetta, kävelee lautasen ääreen, syöttöliike ja sitten syöttö. Lyönti nousee korkeuksiin, Sirviö juoksee pallon alle, ottaa kopin pois. Ja Pertulla on yksi lyönti jäljellä, muut miehet jäävät spesille kotiin. Haavoittuu kotiin pyrkivä Laatso ja näin on sitten kova paikka. Nyt pojat niin kauaksi kuin rajan pinta antaa myöten. Ainoastaan yksi lyönti on Härkösellä jäljellä ja miehet on ainoastaan ykkösellä ja kakkosella. Ollin korkea tolppa ja nyt katsotaan mitä Perttu tekee. Korkeuksiin nousee lyönti, se menee rajojen ulkopuolelle. Se on laiton lyönti ja siihen päättyy Imatran palloveikkojen seitsemän sisävuoro. Jymy tulee seitsemänteen tasoittavaan lukemista 10-4. Ja meitä on täällä tänään 4026 katselijaa. Katsojaa näkee, kun Asko Tuukkanen aloittaa Jymyn lyönnissä se seitsemännen vuoroparin tasoittavalla. Jukka Holttisella hyvä vire päällä. Tolppa nousee komeasti, mutta niin nousee myöskin Tuukkasen lyönti. Se menee polttolinjalle kopiksi. Mikkolasen siitä ottaa pois ja näin Tuukkanen haavoittuu. Siis yli 4000 päästiin tänäänkin, Jepun kamppailusta on jäljellä kaksi täyttä vuoroparia ja tämä Jymyn seitsemän tasoittava, niin muistutetaan vielä kerran ihmisiä siellä kylän raitilla ja vaikka vähän kauempanakin, että portit on avattu ja kaikki pääsevät loppua tästä kamppailusta ilmaiseksi kentän laidalle seuraamaan. Nyt on lähellä Suomen mestaruus, se on vielä kovan työn takana, mutta hyvä on Jymyn ote ja kun Imatra edelleen vähän hermoilee tuolla omassa ulkopelissään, niin siinä pääsee ykköselle Jymyn joukkueesta Olli Hartikainen. Oma lyönti ei ollut häppöinen kakkospuolelle, mutta niin monen miehen kädestä pallo putosi, että jälkitilanteessa Olli ykköselle juoksi. Teki tilaa Okkosen Eerolle, joka varsilyönnillä hatsuttaa IPVn etukenttää. Kiire tulee Ollille, mutta mitenkä riisti nousee näkyviin. Kakkostuomari näyttää, että Olli ei ennen palloa tuonne pesään ehtinyt. Petri Lankinen oli heiton kanssa vaikeuksissa, mutta kyllä tällä kertaa niin kävi, että Olli sinne kuoli. Pulinat pois ja peli jatkukoon. Timo Korhonen saattelemassa Okkosta eteenpäin. Väärä otetaan pois, mutta Okkonen irtoaa kakkoselle ja nyt pelaa sitten Holttinen lähes Olli Hartikaisen tapaan. Vastuttaa siinä Jymyn miehiä, kun nämä hätäilevät ja jäävät vähän tuota tilannetta kummastelemaan. Kenttä on tyhjä, Korhosella on kolme lyöntiä jäljellä ja nyt sitten korkeata tolppaa tarjoilee Holttinen. Korhonen nostaa pallon takakentälle, lähtee itseään haavoittamaan ja näin sen siinä käy, kun pallon Lintusen räpylään tipahtaa. Kaksi kuolemaa nopean tahtiin taululle. Jymy toivottavasti ei vielä tuudittanut mihinkään eikä tuottaa odottele kamppailun loppua. Loppuun saakka pitää töitä tehdä ja Holttinen edelleen säilyttää tuo vireen, jonka kanssa nyt sitten Marko Kähköselläkin on tekemistä. Yksilönti on löytyy ja se jää Mikkolalle maalyönniksi käsiin. Toinen menee sitten polttolinjan taakse ja näyttäisi menevän väliin vai hakeeko sen Perttu sieltä pois. Kyllä tämä entinen sotkamalainen vielä venyy paukkuu ja ties vaikka taistelee IPVn väreistä nyt sitten aina Suomen mestaruudesta saakka. Taistelu on varmaan lopputuloksesta, ei niinkään osaa mennä takuuteen, mutta Sami Sirviö jo yrittämässä seuraavaksi. Tyhjään kenttään lyö Jymyn kärkimies. Pomppu jää tällä kertaa Holttisen vaikeasta tolppasyötöstä nyt sitten tuollaiseksi hidastetuksi etukentälle, mutta siihen se kuitenkin saatiin. Kaksi lyöntiä Samilla jäljellä.
kentällä. Ja nyt sitten katsotaan vieläkö hänestä kentälle meni. Se on vaikeaa. Syöttäjä pistää Holtinen, mutta Saminkin pomppu lähtee ihan mukavasti. On kuitenkin laito ja viimeisen varaan kaikki jää. Lähelle tulee IPV:n kenttä hakemaan näppiä Saminä. Lääke saattaisi olla pystymailla, mutta koppia mies varmuudella nostaa. Tässä tilanteessa ei riskillä tuota kolmatta kuolemaa uhmata, mutta näin siinä kuitenkin käy, että pitkäksi menee tuo lyönti. Puolesta mailasta ei Sami malttanut ottaa kivaa, veti reilusti ja nyt sitten lyönti meni takalaittomasti. Nopeaan tahtiin kolme kuolemaa taululle. On pelattu kamppailussa 7 vuoroparia 10-4. Alkaa 8 vuoropari tilanteesta 10-6 Jymylle. Lyönyt aloittaa Imatralta Petri Lankinen. Kahden vuoroparin päästä on Sotkamo Jymyn Suomen mestaruus. 10-4 lukemista alkaa 8, kun kentälle pääsee IPV-joukkuesta numero 8, Petri Lankinen väärän turvin. Seuraavaksi lyöntivuoro on Pasi Tuuva, tämän korkeakoppiutin rannetukisesta pois, ja IPV ei tuossa merkkiä kerinyt päälle laittaa, joten näin toisella mahdollisesti vaihdetaan. Olin korkea syöttö, se on tällä kertaa väärässä, otetaan pois, ja siinä pysyy Lankinen edelleen ykköspesällä. Seuraavaksi vetää Tuuva korkean lyönnin tuonne polttolinjan taakse. Vuorisen Janne ottaa tuon pallon pois ja taukotilanne Muhos Kitee kamppailussa 3-11, eli Kitee on vankasti siellä vielä Superpesin paikassa kiinni. Kenttä tyhjäksi tuolla Kopila, jonka löi Tuuva. Kakkoselle haavoittui Lankinen ja ykköselle puolestaan Tuuva itse. Markku Lintusen uskoo vielä IPV:n kannattajakunta. Seuraavaksi hän lyö ja vetää tuonne hidastetun etukentälle, mutta niin hyvin tulee Parviainen tuossa löytiä hakemaan, että eipä uskalla sinne niinkään nopeakintuinen mies kuin Lintunen vielä ykköselle lähteä. Kaksi lyöntiä on miehellä jäljellä, kuolemiehellä taululla 8 vuoropari alkoa pelataan ja pomppu nousee komeasti kakkospuolelle, karhauttaa tuon pallon kiinni ja nyt sitten edelleen pysyy kotipesässä Lintunen, kova on miehellä paikka kun kentälle pitäisi päästä, hän on sellainen etenijä, jota IPV:llä ei takaa ajotilanteessa ole oikea varaa hukata. Kuolemiehellä taululla, katsotaan mikä on Lintusen ratkaisu, kakkospuolen pommi, meneekö leveäksi, on laiton lyönti, Lintunen kuolee ja nyt IPV:n alkavat pikkuhiljaa painua, vielä toki joukkue uskoo itsensä, mutta entistä voimakkaammin itsensä uskoo Sotkamon Jymy, Pohjois-Suomen koko Kainu. Ja kaikkien meidän yhteinen joukkue, joka mahtavalla taistelulla on nyt sitten kaappaamassa itselleen Suomen mestaruutta, maailman parhaan Superpesis-joukkueen titteliä. Pertti Laakson ensimmäinen nyt menee myöskin kopiksi, kun Holtinen pistää, taikka Hartikainen pistää noita vaikeita syöttäjä edelleen. Kenttä on tyhjä, Pesillä ei miehiä ole ja Ollin tolppa puree edelleen. Tällä kertaa Laakso lähtee pompulla yrittämään, Hakkarainen hakee heittää ykköselle. Saadaanko siihen kuolema Korhonen kauan rohkeasti, mutta kyllä Laakso ehtii syöksyn turvin ykköselle ja näin Tapanen tulee tarttelemaan miestä eteenpäin. Kuolemataululla taas Jymy hakee ja tämä kamppailu tosiaan, jos se 8,5 vuoroparin jälkeen on ratkaisunsa saanut, niin se esimerkiksi siihen päättyy, pidetään tämä mielessä, mutta ei anneta sen nyt sitten tuoda minkäänlaista liian hyvän olon tunnetta puseroon. Ensimmäinen Tapasen pomppu oli laiton, toisella tapetaan aikaa, kun Lintunen Laatso palailee tuolta kakkospesältä takaisin. Pallopojalle meni tuolyönti ja uutta palloa haitannut peliin. Olli tulee lautasen ääreen, kävelee kaikissa rauhassa, tarjoilee syöttää, pomppu nousee, menee Askolle, Asko hakee, mutta ei pysty heittämään kakkoselle. Ykköselle tulee kuitenkin kuolema, se oli laiton lyönti tuo, jotenka siinä Tapasesta tuli toinen risti taululle. Ja nyt sitten se on Markku, se on Pertti Laatso, joka palaa edelleen kakkosen takaisin. Tuukkasen ei tarvinnut heittää, kun pomppu oli tosiaan viimeisellä lyönnillä laiton. Kaksi kuolemaa taululla ja Ollilla on hyvä ote. Nyt ei IPV osaa aikaisella taas tarpeeksi, taikka kiirehtiä tarpeeksi. Sirviö ottaa pallon kiinni, heittää kakkoselle. Kiire tulee, kun Laakso sinne juoksee, mutta Hakkarainen irrottautuu pesästä. Tilanteet vaihtelevat nopeasti. Nyt on kuitenkin Mikkola yhden lyönyt ja jälkitilanteessa juoksi Laakso tuonne kakkoselle. Kaksi lyöntiä Mikkolalla jäljellä. Kaksi kuolemaa taululla ja hyvä lyönti Tuukkaselle, mutta tämä venyy tuolla kakkospolttajan tontilla. Kopilla on irti siinä Mikkola ja heitto ykköselle. Päättää Imatran palloveikkojen 7. vuoroparin, joten näin tässä kamppailussa on 1,5 vuoroparia jäljellä. Ja jos Sotkamon Jymyn ote pitää, niin saattaa olla, että peli päättyy jo seuraavan vuoroparin jälkeen. Nyt on kuitenkin 7,5 pelattu, lukemista 10-4. Ja Jymy Lintu aloittaa Janne Vuorinen kyseessä 8. soittavaa. Ja äskeisessä tilanteessa Vesa Mikkola oli irti kopin aikana ja silloin pelaaja palaa, kun hän astuu kotipesään välittömästi.
Jatkamossa. Ja tällä kertaa äänessä on Osku Laukkanen, nimittäin Mikko Hannula otti oman mikrofoninsa ja lähti kohti tuota kentän tasoa. Hän aikoo selostaa sitten tämän loppupelin, kun nyt pelataan Jymyn kannalta 9. vuoroparia tuolta kentän tasolta. Ja ihan hetken kuluttua hän pääsee tuonne mikrofonin ääreen ja aloittaa sieltä sitten selostuksen ja antaapa nyt mennä sitten sieltä. Ja näin ollaan sitten kamppailua seuraamassa tällä kentän laidalla Jymyn huoltopenkin takana. Pelataan 8. vuoroparin tasoittavaa. Kari Hakkarainen on lyömässä kakkoselle menossa Jymyn joukkueesta. Kolmospuoltaja Janne Vuorinen. Tämä joutuu kuitenkin palailemaan takaisin, kun Hakkaraisen toisella lyönnillä tapetaan aikaa. Nyt eletään sellaista tunnelmista Sotkamossa, että paremmasta ei ole väliä. Kamppailusta on pelattu tässä vaiheessa tuo 7.5 vuoroparia. Pelataan Jymyn 8. tasoittavaa. Hakkaraisella viimeinen lyönti, kovaa keskelle, Vuorinen lähtee kakkoselle ja yleisön pauhusta voitte päätellä, että tuo lyönti löytää oikean paikan, sillä juoksee Vuorinen kakkoselle, Hakkarainen itse ykköselle, Holtisella pallon kotipesässä, Mikkola tuossa etukentällä ja Tapanen kolmas vaati myöskin ottamassa kiinni noita heittoja, Jorma Parviainen lyö seuraavaksi ja Parviaisella kova paikka edessään kuolemialle taululla, 10-4 lukemista pelataan, Holtisen väärä otetaan pois ja seuraavaksi Vuorisella kiire, mutta sitten Parviaisen pomppu nousee komeasti, yleisö ulkoutuu. Vuorinen syöksyy kolmoselle, ei ole hätäpäivää, kun IPV ei palloa sinne toimita. Ja näin sitten ollaan ykkös-kolmos tilanteessa. Mahtava tunnelma Sotkamossa, yli 4000 katselijaa katsomassa. Ja ties vaikka kuinka paljon tuolla televisioiden, radioiden ääressä. Tuo seuraava parviestelynti menee kopiksi. Sen ottaa Hakkarainen, taikka nimenomaan Laakso tuolla kolmospuolella. Ja sillä pysyi Hakkarainen ykköspesässä ja nyt sitten Parviaisen viimeinen lyönti. Näpillä Jomi pistää rohkeasti pesän täyteen, Tuuva hakee palloa, mutta ei onnistu siinä tappamaan. Nyt sitten Parviaista ykköselle, Hakkarainen juoksee kakkoselle, syntyy ajolähtötilanne ja sitä tulee purkamaan yleisön suuri suosikki. Unto Väisänen, Johanka nyt katsoo seuraavaksi koko Kainuu. Untolla kova paikka nyt sitten niitota tämä kamppailu lopullisesti. Maalyönti kakkospuolelle, mies tulee kotiin ja juoksu tulee. Se on Jymyn 12.11 juoksu tästä kamppailusta. Tätä kamppailusta saadaan edelleen täyteen. Unto Väisänen vetää maalyönnin ja siellä kakkospuoli pomputtaa palloa. Ja näin on Jymy siirtynyt 11.4 johtolukemiin. Unto Väisällä 2 lyöntiä. Seuraava jää kotipesään, se on taktinen väärä, joka jätetään lyömättä. Ja näin sitten viimeinen lyönti Untalla nousee korkeuksiin, menee tuonne kakkospuolelle. Se on laiton tuo lyönti ja Untosta tulee näin tässä tilanteessa kuolema. Se on Jymy joukkueelle nyt sitten ensimmäinen. Tuhkonen tulee lyömään, kun takapesät ovat edelleen täynnä. Siellä on Parviainen kakkosella, Hakkarainen kolmosella. Jymy johtaa kamppailua 11-4. Ja nyt eletään sellaisia tunnelmia, että niitä on vaikea sanoin kuvailla. Tulkaa hyvät ihmiset kylän raitilta ja kauempaakin vielä tätä kamppailua katsomaan. Kentälle pääsee nyt ilmaiseksi, kun Sotkamon Jymy on erittäin lähellä Suomen mestaruutta. Joukkueen pelaajien ilmeet ovat vielä rauhallisia. Nyt pidetään pää kylmänä loppuun asti. Eilinen oli sellainen opetus, että tänä päivänä ollaan tarkkana. Olli Hartikainen yleisön pauhoitusta purkamaan ajolähtötilannetta. Tuhkanen ykkösellä, Parviainen kakkosella, Hakkarainen kolmosella. Ensimmäinen lyönti vedetään rauhassa, vedetään tuonne takakentälle. Se ei ole merkattu ja sillä ei nyt vielä juoksua tullut, mutta eipä sillä sellaista vielä yritettykään. Minä tosiaan seuraan kamppailua kotipesän takana tällä hetkellä. Näkövinkkeleillä paras mahdollinen, mutta kyllä yleisö kertoo, miten kamppailussa käy. Toinen Ollin lyönti menee kopiksi, Härkönen ottaa sen pois ja viimeisellä pitää sitten jotakin tehdä. Korkea syöttää, väärä otetaan pois, Holtisen taktinen. Ei tähän tilanteeseen pure ja näin sitten viimeinen Ollin lyönti keskelle kenttää. Kytösalmi hakee, tuleeko juoksu, heitto kotipesään, täpärä tilanne. Kyllä siihen kuolema tulee, aivan Hilkula oli 12 juoksu. Kauaksi se ei jäänyt, mutta hyvä yritys kuitenkin. Seuraavaksi lyö numero 7, Eero Okkonen. Takapesät edelleen täynnä ja kotiin tullaan edelleen rohkeasti. Parviainen lähtee yrittämään Mikkolalle kiinni, otta heitto kotipesään, tulee kolmas kuolema. 8 vuoroparia on pelattu, lukemissa 11-4. Ja Imatran lyönnit aloittaa 9. vuoropariin numero 5 Jukka Holttinen. Jymyn mestaruus on kolmen kuolleen takana. Karjas yleisö ääntä mukaan, mutta lakaa viimeinen vuoro.
Ja arvoisa yleisö, nyt pyydetään pysymään ehdottomasti kentällä sitten, kun palkintoseremoniat alkaa. Katsomon puolella ei missään tapauksessa kentälle, vaan katsomon puolella osassa istutaan rauhallisesti paikoillaan. Nähdään palkintoseremoniat ja aloitetaan karnevaalit vasta sen jälkeen. Sisään muutamassa minuutissa. Palkintojen jakajatteita pyydetään kuluttajakopin taakse välittömästi. Tervetuloa mukaan Kotkamoon. Jymyn Suomen mestaruus on kolmen kuoleman päässä. IPV 9 vuoroparin alussa. Siellä on Holtinen kakkosella ja Kytösalmi pääsee itse ykköselle. Kolmea kuolemaa hakee Sotkamon Jymy. Jos ne tulee ennen kuin IPV tekee tuon 11 juoksun, niin sitten tämä kamppailu päättyy. Jymy voiton tanssi. Mahtava tunnelma Sotkamossa. Kuulette varmasti, kuinka yleisö huutaa. En tiedä, kuuletteko, mitä minä tähän mikrofoniin selostan. Mutta seuraavaksi lyö Perttu Härkönen numero 7. Merkki ei ole päällä ja sillä pysyvät edelleen Holtinen ja Kytösalmi pesillä. Jymy oli kamppailussa tappiolla 1-4 ja nostaa nyt 11-4. Holtinen menee kolmoselle. Selvittäytyy sinne kyllä. Hoitaa tehtävänsä hyvin ja samoin hoitaa tehtävänsä Markku. Ei Markku vaan Perttu Härkönen tuossa lyöntivuorossa. Riku Kytösalmi ykkösellä, Holttinen kolmosella ja yleisö ulvoo. Se ulvoo niin paljon kuin ikinä olla päin ja voi. Oli vaikea syöttö, Perttu joutuu löymään näpille ja Hutinson heitto ykköselle. Kuolema tulee, Perttu kuolee ykköselle, kakkoselle pääsee kuitenkin Jymyn joukkueessa. IPV:ssä tuossa tilanteessa Kytösalmi ja näin sitten edelleen. Pidetään mielessä, että kahden kuoleman päässä on sattunut Jymyn Suomen mestaruus tänään kotikentällään. Mahtava tunnelma ja toivottavasti kaikki ne välittyvät sinne radiokajauksen kuuntelijoille. Olli Hartikaisella pallo kädessä, takapesät täynnä. Lankinen lyö, Timo Korhonen ottaa pallon kiinni. Tästä kuolemaa hakee Sotkamon Jymyn joukkue. Se ei ole kaukana se Suomen mestaruus, se on vielä pitkän matkan päässä, mutta se saattaa muuttua unelmassa todeksi milloin tahansa. Ja nyt sitten tärkeää olisi muistaa pitää pääkylmänä loppuun saakka. Sopivalla tavalla ja pysytään katsomassa. Tilanne vähän rauhoittuu Sotkamossa, kun tuolyönti jätettiin nyt osaan arvoonsa. Petri Lankisella edelleen takapesät täynnä. Hartikainen menee lautasen ääreen, heittää korkean tolpan ja Lankinen vetää siitä. Vetää korkean koppilyönnin tuonne takakentälle. Se pallo otetaan pois. Okkonen ottaa kopin. Turhia miehiä ei kentälle päästetä. Se on tärkeää tässä vaiheessa. Jos läpilöinti tulee, niin mahdollisimman vähän juoksuja. Jymy johtaa 7. Tarvitsee 2 kuolemaa varmistaakseen Suomen mestaruuden. Ja nyt sitten vetää tuuma väliin. Sillä karkaa IPV-mies kotiin ja sillä tulee juoksu. Sen juoksun annetaan kaikessa rauhassa tulla. Ja näin IPV kaventaa lukemiksi 11-5. Juoksun löi tuossa tilanteessa Tuuva, Holttinen toi, Kytösalmi juoksi kolmoselle ja Tuuva ykköselle. Kakkosella on Kytösalmi vielä, valitettavasti näkövinkkeleille paras mahdollinen. Kun Lintunen lyö, pomppu jää matalaksi, Parvianen hakee, heittää kolmoselle. Ei onnistu siinä Jymy kuolemaa tekemään. Kyllä Kytösalmi edelleen pesälle selviytyy. Ja näin sitten ykkös-kolmos tilanne imatralaisjoukkueella. Lintunen jatkaa lyöntivuorossa ja sitten Tuuva edelleen menossa ykköseltä kakkoselle. Se vaikea lyönti kakkospuolelle, sillä ei kuitenkaan miehet niinkään liikaada. Tuussonen ottaa tuon pallon pois ja näin sitten katsotaan, meneekö edelleen kaikki hyvin. Ilmeisesti ulos näin on asiat tunnossa ja Olli menee tuohon lautasen ääreen, tarjoilee viimeistä syöttöä Lintuselle. Sillä lähtee Tuuva, lyönti polttolinjalle, Tuussonen hakee, heittää kakkoselle, mutta ei saa kuolemaa aikaiseksi. Koppi kuitenkin ja sillä kaksi miestä haavoittuneena pois. Ykköselle haavoittui Lintunen, kakkoselle haavoittui Tuuva ja ainoastaan Kytösalmi jäi tuonne kolmoselle. Yksi kuolema taululla, pelataan 9 vuoroparin alkua, 2 kuoleman päästään Sotkamon Jymyn kultamitali ja Pertti Laakson seuraava lyönti, se on ensimmäinen ja se on takalaiton. Sille vain kokeiltiin, yritettiin jotakin sellaista, mikä tänä päivänä ei tähän hyvin pelaavaan Sotkamon Jymyn kenttään onnistu.
Toinen Laakson lyönti näppi, mutta Olli lähtee sitä hakemaan, eikö sillä uskalla Laakson vielä ykköselle lähteä. Viimeinen lyönti jää Laaksolle, taasta kuolemaa hakee Sotkamon Jymy. Kerrotaan siitä nyt niin monesti otteeseen, kun olla vain ja voi. Viimeinen syöttö Laakson lyöntiin, menee Hattiraiselle, Hattirainen heittää ykköselle. Ja siihen tulee kuolema, se on toinen kuolema, kun Pertti Laakso kyntää turhaan tuota ykköstä ja tiedustaa. Kari Hattirainen ottaa pallon kiinni, yhden kuoleman päässä on Suomen mestaruus, Sotkamon Jymy, mahtava joukkue. Mahtavat kannattajat ja mahtava tunnelma on tällä hetkellä. Yhdessä kuolemassa on kaikki kiinni. Kuka uskoi eilisen tappion jälkeen, että Jymy vielä nousee. Mutta niin on vaan joukkue näyttänyt, että Raakeissa on varaa. Imatralaisten päät ovat pikkuhiljaa painumassa täällä Sotkamossa. Olli heittää matalan syötön ja siitä vetää nyt sitten seuraavaksi. Tapanen kopin tuonne polttoliinin taakse. Sirviö juoksee palloa vastaan. Ja Sirviö on tässä kamppailussa myöskin yksi näitä Jymyn sankareita pelannut. Erinomaisesti ulkopelissä. Ja nyt seuraavaksi lyö Vesa Mikkola. Siellä on edelleen yksi mies Kytösalmi kolmosella. Muut vetät ovat tyhjät. Ja näin tulee sitten ensimmäinen lyönti. Menee laittomaksi. Mikkolan otteista jo vähän alistuneisuista. 11.5 lukemista. 8. vuoroparin jälkeen 9. vuoroparin alkua pelataan. Sotkamon Jymy pitää päänsä kylmänään. Olli Hartikainenkin kuin sarjaottelussa pelaisi. Ei lipsauttele ja heittää vaikean kaupan myös Mikkolalle. Tämä on pallon kanssa vaikeuksissa. Onnistuu kuitenkin nostamaan kopin tuonne takakentälle. Seuraavaksi lyömään Juha Toropainen, joukkueen jokeri pelaaja. Lyöjiä on jäljellä 5, joten nyt sitten katsotaan, mitä IPV tällä ratkaisulla aikaan saa. Kotipesän takana seuraan kamppailua. Tässä on aivan muutama metrin päässä Imatran palloveikkojen pelaajat. Ja nyt sitten kaksi kuolemaa, kun on taululla. Tulee aika lisää. Ja nyt pyydän, että Osku jättä sieltä minuutin ajan sieltä ylhäältä ja anna sitten takaisin. Selvä näin. Mikko Hannula huuttaa niin, että ääni on käheenä. Ja tosiaan Imatran palloveikot tosi aika lisään kokoontuvat tuohon kotipesän vasemmalle puolelle täältä takapäin katsottuna. Sotkamon Jymyn joukkue on keskellä kenttää tuolla kakkos- ja kolmospesän välisellä viivalla. He ovat siellä kyyristyneenä yhteen läjään ja keskellä on tietenkin Allu Väisänen, joka kertoo, mitenkä tämä loppupeli pelataan. Kaksi kuolemaa on taululla, yhtä vielä haetaan sen yhden jälkeen. Jymyn Suomen mestaruus on täysin varma. Yleisö elää mahtavasti mukana tässä tunnelmassa ja nuo Jymyn tanssijatytöt ovat ryhmittyneet tähän selostamon eteen. Valmiina hetken kuluttua julistamaan ja juhlimaan jotain upeata, mitä tulee tapahtumaan. Mutta nyt pyydetään Mikolle takaisin. Aika lisää on vietetty, peli pääsee jatkumaan. Sotkamon Jymy kävelee rauhallisena polttolinjan takaa. IPV on pitänyt oman palaverinsa huoltopenkin ympärillä. Yleisö ulvoo yhtä kuolemaa, sitä kaivataan niin paljon kuin mitäkin asiaa tällä hetkellä voi vaan kaivata. Lyöntivuorossa Juha Toropainen, Olli Hartikaisella mahtava fiilis tuossa lautasen ääressä. Ja siellä on kolmosella Kytösalmi. Kytösalmi on valmiina tulemaan kotiin, muut pesät ovat tyhjinä. Toropaisen hyvä lyönti, maalyönti menee tuonne polttolinjalle, mutta se otetaan pois. Sillä pääsee kuitenkin Toropainen ykköselle. Mikko Jussila langattoman mikrofonin kanssa valmiina menemään tuolla sitten. Toivottavasti Osku muistat myös, että Mikko on paikalla, jos tämä kamppailu Jymyn voittojuhliin päättyy. Seuraavaksi lyömään numerolla 5 Jukka Holtinen. Ykkös kolmos tilanne. Juha Toropainen kärkkyy vähän varovasti ykköseltä. Olli pitää miehen kurissa. Kytösalmi kolmosella, Holtinen mailan varressa vilkuilee levottomasti. Mikko Vitikaisen tiukkaa. Ensimmäinen lyönti kolmosrajaan, se on laiton. Sen ottaa Timo Korhonen pois. Kaksi lyöntiä Holtisen Jukalla jäljellä. Nyt on lähellä Sotkamon Jymy Suomen mestaruuden voiton kanssa. Se on niin lähellä kuin olla vain ne voi. Ja nyt sitten lyöntiä kyllä IPV:llä on, mutta kaksi kuolemaa taululla. Kotiin tulee mies, maalyönti, Kähkönen hakee. Heittää kotiin, pääsää Sotkamon Jymy voittaa. Sotkamon Jymy voittaa. Sotkamon Jymy on Suomen mestari. Olli Hartikainen on siinä nyt valmiina tanssimaan tätä kultamitalia.
sen verran pitää malttaa mieltä. Näin on ottelu päättynyt Sotkamo Jymylleen. Joukko oli 11-5. Täällä ollaan sitten Jymyn voiton tunnelmissa. Tässä yleisö saadaan mukavasti pysymään kentän rajojen sisäpuolella. Imatran palloveikot rehdisti onnittelemassa Sottelon Jymyä Suomen mestaruudessa. Siinä rutistellaan puolin ja toisen. Toivottavasti saatiin nuo tunnelmat tuolta kasan alimmaisena. Mikko Jussila oli paikalla ja Osku jatkaa tuolta ylhäältä. Tässä on kuitenkin ne miehet valmiina. Ja nyt sitten katsotaan nämä palkintojen jakoseremoniat. Mahtavasti pysyy yleisö tuolla paikan päällä. Ja nyt sitten Allu on tässä. Allu, osaatko kertoa? Otetaan Allu sinne telkkariin ihan ensimmäiseksi ja Mikko menee sitten valmiiksi tuonne pukusuojaan katsomaan näitä tunnelmia. Allu on tuossa televisioon, annetaan hänen ensimmäiseksi ottaa tunnelmat sinne päin. Ja sitten katsotaan mitkä ovat joukkueen tunnelmat kuntoon tuolla muiden pelaajien kanssa ottamassa IPV:n onnitteluja vastaan. Ja näin sitten pikkuhiljaa saadaan nämä haastattelutkin täältä käyntiin. Televisio olkoon etusijalla tällä kertaa ja näin sitten katsotaan kun siinä Vesa Tervo, Jymyn toiminnanjohtaja Lauri Jokela, minkälaiset tunnelmat teistä uskoitko, että näin tänään homma kotiin hoidetaan? Totta kai uskon ja totta kai mahtavaa tunnelma, että tästä ei enää olla parane. Lauri Jokela, uskoitko siihen eilisen huoltajana, siihen eilisen tappion jälkeen, että tänään kultamitalit kaulaan saadaan? Kyllä pojilla löytyi semmoista henkeä, että kyllä se alkoi puolista väliä ainakin jo tuntuu, että silloin tulee kotiin päin. Minkälaista Lare on olla tällaisen maailman parhaan joukkojen huoltajana? Mahtavaa, tosi hienoa. Kiitoksia Lare sinulle. Ja nyt sitten katsotaan tämä tilanne, millä tavalla se purkautuu. Suomen mestaruusjuhlat ovat Sotkamossa ylimmillään. Yli 4000 katselijaa seuraa, kun Sotkamo Jymy valmistautuu ottamaan kultamitalit kaulaansa. Aulis Väisänen kertoo tuossa nyt sitten televisioon paraikaa siitä, miltä tuntuu, kun Suomen mestaruus on varmistunut. Jymyn joukkueen poikien tunnelmat kovan pitkän kauden jälkeen 35 pelatun sarja ottelun jälkeen ovat kyllä varmasti aivan uskomatonta luokkaa. Pelijohtaja Mikko Vitikainen IPV:n poikien kanssa. Tietysti Kallella kypäri, mutta IPV:lle kuuluu tunnustus siitä, että nyt pelattiin maailman parhaita pesäpallofinaaleja. Sotkamo Jymy käänti ne tällä kertaa edukseen ja Jymyn hyvä vastustaja Imatran palloveikot saa myös tänään hopeamitalit kaulaansa. Palkintojen jakoseremoniat, ne varmasti kestävät. Ne kestävät tänään pitkään ja varmasti koko Kainuusta juhlitaan tänä päivänä Sotkamo Jymyn Suomen mestaruutta. Se on tullut sitten uudistuksen jälkeen. Se on tullut ehkä vähän varkain, kun joukkueen tällä kaudella jo ottaa kultamitalit kaulaansa. Mutta näin on käynyt, ollaan siitä iloisia. Se on uskomatonta sitä vasta huomispäivänä ehkä tämän asian ymmärtää, mutta näin on päässyt käymään. Tutki kukaan poistuu tällä hetkellä Sotkamon keskuskentältä. Ei halua menettää näitä jälkitunnelmia, kun käydään palkintojen jako seremonioihin. Siellä ovat polttolinjalla ryhmittäytyneenä Jymyn pelaajat Sami Sirviö, Janne Vuorinen, Kari Hakkarainen, Jorma Parviainen, Asko Tuhkanen, Marko Kähkönen, Eero Okkonen, Timo Korhonen, Olli Hartikainen, Unto Väisänen, Janne Jouni Valliin ja sitten Jouni Valliin lisäksi Matti Nissinen, pelaajavalmentaja, pelijohtaja Aulis Väisänen, valmentaja Tapio Korhonen ja huoltajina Martti Huotari, Ahti Tervo, Lauri Jokela ovat tehneet pitkän kauden, pitkän päivätyön nyt sitten Jymyn eduksi ja palkintojen jakoseremoniat alkavat nyt ja nyt sitten katsotaan kun tuo Allu tuosta pääsee, saadaanko vielä miehen mietteet ja sillä aikaa kuulostellaan tehosten mikrofonin kautta mitä kenttäkuulutus kertoo täältä näistä kentän tunnelmista. Mitalijuhlat ja Kari Hattarainen voiton palkinnon kanssa on tuolla ylimmällä korokkeella. Tarra Hattarainen, joukkueen kapteeni, ottaa nyt sitten kirkkaan pokaalin yleisön juhliessa. Kapteeni saa niin mieluisan tehtävän, että se ei siitä enää parane. Televisioon ja joka paikkaan koko maailmalle, ainakin Suomeen näkyy, kun Sotkamo Jymy hyppää korkeimmalle korokkeelle. Siellä ovat kaikki joukkueen pelaajat, sankarit, jotka ovat tehneet tässä kaudessa muistamisen arvoisia. Kaikki ovat kannussa kiinni, kaikki siihen kiinni ansaitsevat. Ja näin on sitten tämä kausi saanut erinomaisen huipennuksen. Sotkamo Jymy, Suomen mestari, vuosimallia 63, tauon jälkeen, nyt sitten 27 vuoden tauon jälkeen, Suomen mestarina ottamassa jälleen kirkkaimpia mitaleita kaulaansa.
Toistettakoon vielä kerran se, että Imatra on myöskin tehnyt tästä kamppailusta muistamisen ja näkemisen arvoisen. Ja Imatralle suodaan hopeamitalit. He jäivät siihen myös viime kaudella ja he pääsivät nyt sitten samaan tällä kaudella. IPV:n kausin ja IPV:n joukkueen pelit ovat olleet hyviä, mutta tällä kertaa ne eivät riittäneet Otsamon jymylle. Monenlaista on monenlaista muistamista. Tässä nyt otetaan ja nyt kestä kuulutuksesta näitä tietoja. Kari Hakkarainen, Asko Tuhkanen on vuorossa. Seuraavana Olli Hartikainen. Eero Okkonen. Timo Korhonen. Marko Kähkönen. Kunto Väisänen. Jouni Vallin. Matti Nisminen. Ja Pelin oppeta Kaunis Väisänen. Hyvin pojat ensimmäisenä. Sami Sirpio, onneksi olkoon, mahtavaa sämpy. Voiko tätä edes todeksi uskoa? No, siltä tekee. Näin on. Miltä tuntuu? Osaatko kertoa? Vanha kysymys, klassinen kysymys, mutta kerro jotakin. Vaativalta tuntuu, ei ole. Tämmöntä tunnetta vielä pesäpalloralla kokeena. Kultamitalikaulossa on myös Janne Vuorinen, Jymyn numero 2. Janne, millaista oli pelata tänään kotiyleisön edessä? Voittaa Suomen mestaruun. No hienoa oli, että hävitti vielä. Tai eilen hävitti ja tänään oli se mielessä, että tänään voitetaan ja näin kävi. Kari Hakkarainen, joukkueen kapteeni, komea palkinto pyytty tässä nyt sitten jalkojen juuressa. Uskoitko ennen kauden alkua, että tällä kaudella jo tähän päästään? No en aivan mestaruuteen asti en usko, mutta kyllä mä mitallisijoituksia tämmöiseen suurin piirtein uskoin. Kiitoksia Karra. Jorma Parviainen, miltä tuntuu? No mikäs tässä, tämä on hienoa kerta kaikkia, kun tämmöisen pääsee. Että todella mahtava tunne. Mikä teki Jymystä IPV:tä paremmana nyt viimeisessä tärkeässä kamppailussa? No yhtenäisyys se, että me saatiin nyt tässä pelissä peli kulkemaan IPV:llä se pikkusen tökki, että muuta ei tarvitse. Asko Tuhkanen, kokenut pelimies, oliko sinulla pienenä poikana, kun pesäpalloilijan uran aloitit joskus mielessä se, että kultamitali kaulassa vielä pelaajauralla päästään? No tätä kai tässä on koko ajan tavoiteltukin ja joskus se on näyttänyt niin hirmu kaukaiselta, että hirmu vaikea uskoa, että se nyt on tässä ja nyt tältä kesältä niin me on niin kivinen tie kuljettu tähän mestaruuteen, että se varmasti tuntuu hyvältä. Kaikki ottelut tässäkin lopussa niin kolmesta poikki ja pohjalla on käyty, mutta tuntuu mahtavalta olla nyt ykkönen. Kiitoksia Asko Tuhkanen, seuraava mies Olli Hartikainen. Mahtava vire jälleen tähän viimeiseen kamppailuun. Olli, mikä se on sinun hyvien pelien salaisuus? No kun pakko on venyä, niin silloin kai on pakko venyä, eli silloin on pelattava eikä yritettävää. Sinä olet puhunut pitkin kesää siitä, että kun junioreissa ei päästy mitaleille, miltä tuntuu juuri nyt? Tosi mahtavalta, ei oikein vielä älyä tätä tunnetta, mikä se on todella, mutta tosi mahtava. Kiitoksia Olli, seuraavaksi Eero Okkonen. Oliko se nyt kultamitali mielessä, kun tulit jälleen tauon jälkeen Jymyn paitaa takaisin? No ei tullut silloin sanottua, että kultamitalia lähde hakemaan, mutta tietysti hyvää sijoitusta jo sillä perusteella, että Jymyllä oli jo viime kaudella tosi hyvä yhdeksikkö. Että oliko paineita eilisen jälkeen tähän kamppailuun lähdettäessä? No en tiedä, vaatteita ei viittinyt pestä, että samalla vaatteilla, että jotain taikaa piti ja samat tukat, että näin Eero Okkonen, kiitoksia sinulle Timo Korhonen. Seuraavaksi myöskin Suomen mestaruus mitali kaulassaan. Mikä teki Jymystä IPV:tä paremman tänään? No kai me sen verran huonosti yö yli nukuttiin ja mietittiin näitä asioita, että sieltä löytyi. Mulla ainakin meni viitteen, niin kun sai unen päästä kiinni viime yö. Ja nyt tuntuu niin mahtavalta, että voiko sitä kuvailla mitenkään? No ei sitä vielä tajua, että kyllä se tässä varmaan syksyn aikana. Marko Kähkönen seuraavaksi tässä onnittelujen kohteena. Make, sinun kesä on ollut värikäs ja nyt sitten Suomen mestaruus mitali kaulassa. Osaatko sitä kaikkien muiden asioiden jälkeen todeksi uskoa? No ei kyllä vielä, että ehkä se tässä viikon aikana rupeaa hahmottumaan, että ja kausihan jatkuu vielä ensi lauantaina A-poikien finaali, että ei tämä tähän vielä päätty tämä jännitys ja paine tavallaan. Nyt on kyllä painet jo lauennut.
Sinulla alkoi tuo varusmiespalvelus ihan tässä viime viikkoina. Onko se haitannut mitenkään valmistautumista tärkeisiin kamppailuihin? Ei mitenkään, että hienosti on pyörinyt lomat ja harjoitusvapaat, että todella myötämielinen suhtautuminen, että ei ole mitenkään. Hyvin on päässyt vaan unohtumaan aina tuolla armeijassa tappiot, että hyvin on mennyt. Latinkia riittää myös lauantaiksi siihen tärkeään A-poikien finaaliin. Kyllä riittää, että talvi on harjoiteltu ja nyt alkaa tulla tulos, että tosi mahtava tunne. Unto Väisänen seuraavaksi kiitoksia. Make katsoo nyt sitten palkintojen jakoa tänään. Unto jälleen löi tärkeitä juoksuja. Mitä liikkuu pesäpallon jaoston puheenjohtaja Soperjokerin mielessä tällä hetkellä? No hieno fiilis on. Porukalla tehtiin tämä homma loppuun asti ja tuntuu, että se pitkä työ, mitä pesäpallon eteen ei mennyt hukkaan, vaikka välillä tuntuu, että olisi ollut helppo jo luovuttaa näitä hommissa. Nyt tämä homma on kruunattu ja ihan hieno tunne. Mikä se on se syy, joka on tehnyt Sotkamon Jymystä parhaan joukkueen maailmassa tällä hetkellä? Anteeksi, mä en kuullut kysymystä. Mikä tekee Jymystä parhaan joukkueen? No mä uskoisin, että tämä joukkueen yhtenäisyys ja luottamus toiseen. Joo, kiitoksia Unto ja seuraavaksi Jokso Valliin mitalikaulassa ruusu kädessä. Miltä tuntuu? No, mahtavalta tietenkin. Kyllä tää on lunastanut kaikki toiveet, mitä tälle kaudelle annettu. Jopa monen kerran yli, että kyllä tää on mahtava tunne. Uskallisitko katsoa tuosta kotipesään tuntumassa nuo kamppailun ratkaisuhetket? Kyllä mä yleensä istultaan myös tähän asti katsoa. Nyt piti kyllä ruveta hänttää ees taas penkin ja kakkosen väliä. Ei enää pystynyt ole paikalla. Kiitoksia Jokso Valliin. Matti Niskinen, pitkä pelaajaura, saa tänään kruunauksensa. Miehen kanssa on puhuttu pitkin kesää, kun hän pelaajavalmentajana Jymyn harjoituksessa on huolehtinut, että oletko tehnyt liian hyvää työtä, kun itse olet penkillä seurannut, mutta työ ei ole mennyt hukkaan. No näin voi sanoa tässä vaiheessa, mutta joo. Miltä tuntuu Matista pitkän Jymy-uran jälkeen kultamitalikaulussa? No, mä oon lopettelemassa uraa tähän, mutta en voi kuvitellakaan se kauan alkaessa, että se loppuisi tällä tavalla, että oli todella hieno homma. Minkälaista oli kotiyleisön edessä tänään? Kotiyleisö meillä on fantastinen, että täällä on mahtava pelata, ei missään Suomessa ole tämmöistä. Kiitoksia Matti Nissinen, ja jos Allukin tässä nyt sitten kerkiää kommentit antamaan, niin katsotaan kirjekuoren luovutuksen jälkeen. Mitä miehen mielestä liikkuu Aulis Väisänen, Suomen mestari 63 Jymyssä, Suomen mestari 90 Jymyssä, osaatko verrata näitä kahta vuotta, 27 vuotta on välissä? Tässä on hyvin paljon samankaltaisuutta. Fanaattinen yleisö ja hyvä joukkue tietysti. Että hyvin paljon tuntuu, että niin ajassa on siirtynyt 27 vuotta taaksepäin. En oikeastaan osaa tuon sanoa. Ja yleisön kannustus oli tänään mahtavaa. Olisiko se voinut olla vielä jollakin tavalla parempaa, tuskin? Ei varmaan. Se on hieno asia, että yleisö jaksaa niin kuin uskoa ja luottaa meihin. Eilisin pelin jälkeen meillä oli vähän mieli maassa, mutta yleisö tuolla portilla sanoi, että huomenna pojat tempataan uudestaan ja yrittivät rohkaista meitä ja sanovat, että hyvä se on hopeakin, että älkää nyt turhan takia jännittäkyy. Ja tänään pysyttiin vapautuneeseen peliin. Pitikö yön aikana tehdä jotakin ihmeellistä vai samalla vanhalla kaavalla homma hoidettiin tänään kotiin? Ei, kyllä minä en kovin paljon nukkunut viime yönä. Minä analysoin tuota eilistä peliä ja mietin taktiikkaa tälle päivälle. Ja löydettiin kyllä sopivat lääkkeet tämän päivän peliin. Missä vaiheessa uskalsit tänään luottaa siihen, että Imatra kaatuu? No tuossa kun 7-4 päästiin johtoon, niin kyllä mä silloin ajattelin, että toista kertaa me ei menetetä tällaista johtoa. Kiitoksia Aulis Väisänen oikein paljon. Tapio Korhonen, joukkueen valmentaja, kovan päivätyön tehnyt mies Siilinjärveltä, Sotkamoon ja Jymyn valmentajaksi. Miltä Tapsa tuntuu? Mahtavalta. Osasitko harjoitusohjelmia laatiessasi uskoa siihen? Otetaanpa nuo Tapsan onnittelut vielä tähän väliin. Osasitko Tapsa harjoitusohjelmien laatiessasi uskoa siihen, että näillä ohjelmilla päästään Suomen mestaruuteen saakka? Kyllä meillä tavoitteena oli mitali ilman muuta, mutta tämä, että tuli mestaruus, niin se nyt on tietysti, se on vaikuttaa tässä nyt, että tosi hienolta tuntuu. Minkälaista on olla näiden poikien valmentaja? Voisitko parempaa joukkuetta itsellesi toivoa? Tuskin, kyllä tämä on niin hieno porukka, että en ainakaan ei mulla ollut käsillä ainakaan parempaa. Se oli hieno Siilinjärvelläkin, mutta tämä on myös todella, tätä porukkaa on hyvä ollut valmentaa. Ja sanotaan näin, että tässä on niin sopivasti näitä vanhempia, tosi viksuja
pelimiehiä, jotka on erittäin hyvin osanneet ottaa tämän nuoremman kaartin tähän mukaan. Että tänään on helppo ollut nuorten poikien tulla ja sopeutua. Millä tavalla nyt sitten levätään, palaudutaan tästä kaudesta vai joko valmistaudutaan jo seuraavaan? Kyllä tässä nyt levätään, ei tässä seuraava. Mitä nyt harjoituksen merkeissä, niin se on sitten marraskuun alussa, että siihen saakka varmasti on lepoa ja kyllä sitä tarvitaankin, sanotaan. Jos nyt vähän sanotaan, että mitä tässä on tehty, niin ajatellaan tätä harjoittelukautta tai jaksoa, mitä on ollut marraskuun alussa. Tänne on 313 päivää harjoituksia. Meillä on takana 27 kokoontumisia, jossa on kaikki, sanotaan, että on ottelut, palaverit, niin yhteensä 410 kertaa, että sanotaan nyt, että se on jotain tuommoista 1,3 vuorokautta kohti. Mahtava työ tässä joukkueen kanssa. Kiitoksia paljon loman tarpeesta. Olette ja sen olette ansainneet. Ja seuraavaksi Martti Huotarin, joukkueen johtaja. Imatralla katsottiin pelin loppuhetket kaikessa rauhassa ilman jännitystä. Entä tänään? Kyllähän se pikkasen jännitys tuossa loppupuolella, mutta kun on tultu pelaamaan tämän pitkän kaavan mukaan, että kaikki kolme, niin luottavaisena tänä aamuna lähettiin ja tulos on tämä SM. Kiitoksia Martti Huotari, seuraava Ahti Tervo. Miltä tuntuu Suomen mestaruus mitalikaulassa? Kyllä se mukavalta tuntuu, kun on vuosikymmeniä mukana ollut ja nyt niitä hedelmiä nautitaan. Eli hieno päivä. Kiitoksia Ahti Tervo. Laren kanssa tässä jo juteltiin ja nyt sitten joko on helpompi uskoa kultamitali todeksi? No pikkuhiljaa, kun kaulusta riippuu. Kiitoksia Lare ja nyt on sitten yleisö päässyt onnistelemaan Sotkamon Jymyn pelaajia. Ja muistakaa lemmenlaiva risteily, ilmoittautukaa lemmenlaiva risteilylle takaan, että siellä on rakkiriemukas risteily. Miltäs tuntuu, Vesku? Miten olo tästä enää parempi? Tämä tämmösen hatun pää. No nyt vois panna semmos hatun pää. Onnea. Tos. Takaan, että siellä on rakkiriemukas risteily meille kaikille. Ja erinomaista kotimatkaa teille kaikille ja hyvää leppoisaa syksyä kaikille teille.